Oikein hyvää huomenta sulle ja tervetuloa viettämään kansanlähetyspäivien toista päivää näin netin välityksellä. Oikein mukava, jos oot jo herännyt ja oot siellä kuulolla. Mun nimi on Tuulia Tynkkynen ja täällä mun kanssa studiossa on Daniel Ebeling ja me ollaan tää eka aamun puoltuntinen sun kanssa tässä hetkessä. Tässä ihan alussa niin mä haluaisin kehottaa sua jo lähettämään esirukouspyyntöjä, mikäli sellaisia on, niin meidän WhatsApp-numeroon 044-4477-872. Eli tämän aamun tarkoituksena on, että me hiljennytään rukoukseen. Daniel pitää meille hartauden, mutta me haluttaisiin rukoilla teidän esirukouspyyntöjen puolesta, joten jos sulla on mitään, minkä puolesta haluaisit, että rukoillaan, niin tämän lähetyksen aikana voit lähettää tuohon WhatsApp-numeroon. Numero niitä sun rukouspyyntöjä. Mutta aloitellaan tätä aamua ja Daniel, mä kysyisinkin sulta alkuun, että mikä sun mielestä tekee aamusta hyvän? Milloin on hyvä aamu? Mulla se on kyllä varhainen herääminen on semmoinen hyvän aamun ehkä kaikkein tärkein juttu. Meillä on tosiaan kaksi pientä poikaa, 2 vuotta ja sitten toinen 4 kuukautta. Ja tuota se, että riittävästi ennen heitä herää ja saa semmoisen niin kuin tehtyä semmoiset omat tuota aamurutiinit siinä tuota kerkeä toivottavasti lyhyesti hiljentyäkin ja sitten ei myöskään niin kuin joudu aloittaa päivää ihan sillä lailla, että tunti heräämisestä tai jotain tämmöistä, vaan pikkasen enemmän siinä aikaa. Ja meidän tota pojilla on ollut hyvin ennustettavat, tai ovat hyvin nukkuneet, niin se on aika ennustettava myös se heräämisaika, niin se on siitä kiva, että harvoin tulee semmoisia yllätyksiä, että on laittanut herätyksen niin kuin semmoiseen aikaan, milloin luulee, että ehtii ensin ja sitten ei ehtisikään, että se on kiva juttu. Okei, no niin. Joo, näin. Mikä sulla tekee tuulia aamusta hyvän? No siis mä sanoisin kans samalla tavalla sen, että sellainen kiireettömyys, mutta mä oon kyllä, niin kuin, mä en ole se varhainen herääjä, että mulle varhaiset aamut ei ole ehkä se juttu, vaan ehkä se, että ei ole ehkä ollut edes kello soimassa, vaan saa herätä silloin, kun se uni luontaisesti loppuu. Ja sitten jotenkin sellainen, että on aikaa, eikä tunnu siltä, että heti pitää repiä silmät auki ja lähtee jonnekin vaan, että on mahdollisuus ottaa se aamu ihan rauhassa, niin se on varmaan sellainen juttu. No, mitä sä söit aamupalaksi tänään? Mä söin nyt tuossa kansanlähetysopiston ruokalassa, niin oli puurolautanen, jossa sitten oli vähän hilloa mukana ja sitten leipää päällysteineen. Joo. Kupponen teetä, joka on tässä myöskin vielä mukana. Aivan, no niin. Joo. Entäs mitä itse söit? No sä näit, että mä tulin vähän ehkä kiireellä. Olin kyllä aikatauluttanut mun mielestä aamupalalle tulen ihan hyvin, mutta kerkesin vaan nappaamaan leivän, missä mulla oli sit kalkkuna ja kurkkua päällä. Ja söin sen siitä nopeasti ja sit lähdettiinkin jo tänne studion puolelle, mutta ei se mitään. Sille jaksaa kyllä ihan hyvin. Aamutunnelmissa ollaan täällä ja niin mahdollisesti sielläkin, mutta kiva aloittaa aamua tällä lailla yhdessä. Kyllä. Ja hei, ennen kuin päästetään Daniel pitämään hartautta, niin muistutan vielä tähän väliin sen, että tänä aamun aikana meillä on tarkoitus rukoilla teidän rukouspyyntöjen puolesta. Eli jos kaipaat esirukousta, niin voit laittaa sun rukouspyyntöjä meille WhatsAppilla numeroon 044-4477-872. Mutta nyt Daniel, ole hyvä. Kiitos. Meillä on päivillä aiheena evankeliumi kaikille. Nämä sanat pitää sisällään 2 puolta. On se puoli, jossa on tehtävä meiltä muille. Siinä me ollaan aktiivisia toimijoita välittämässä evankeliumia yhä uusille ihmisille. Ja sitten näissä sanoissa evankeliumi kaikille on myös se puoli, mikä on lahja Jumalalta meille. Ja siinä me ei olla aktiivisia toimijoita, vaan siinä me ollaan vastaanottajia. Siinä me voitaisiin todeta näin, että kun me sanotaan evankeliumi kaikille, niin se pitää sisällään myös, että evankeliumi sinulle. Ja tähän lahjapuoleen mä
haluaisin, että voitaisiin tässä aamuhartaudessa hetkeksi pysähtyä ja tarkastella tätä evankeliumin sitä, että saadaan olla vastaanottaja puolella ja juuri sitä vastaanottamista, joka tapahtuu uskolla. Evankeliumi siis julistaa meille pelastusta, joka on Jumalan lahja. Näin todistaa tästä pelastuksen lahjaluonteesta muun muassa Efesolaiskirjeen toinen luku. Mutta me kysytään tähän heti hartauden alkuun, että jos pelastus on lahjaa, niin miten sitten tähän suhtautuu usko tähän kokonaisuuteen? Meneekö asia niin, että pelastus on kyllä vähän niin kuin Jumalan lahjaa ja vähän niin kuin Jumalan armosta, mutta samalla ei kuitenkaan, koska ihmiseltä vaaditaan kuitenkin tämä usko. Ehkä siis Jumalan armo ja usko on vähän tämmöisiä niin kuin vastakkaiset asiat toisilleen. Mutta ei, tämä ei ole oikea ymmärrys uskosta. Roomalaiskirjeen 4. luvussa on tähän oivaltava kohta. Kun apostoli Paavali puhuu siitä, miten ihminen tulee Jumalan lupauksen eli pelastuksen perilliseksi, toisin sanoen vanhurskaaksi, niin Paavali sanoo jakeessa 16 seuraavalla tavoin. Sen tähden se on uskosta, että se olisi armosta. Sen tähden se on uskosta, että se olisi armosta. Usko ei siis sodi lainkaan sitä vastaan, että vanhurskaus on lahjaa ja armosta, vaan päinvastoin usko takaa sen. Se nimittäin tarkoittaa sitä, että pelastus on jo täysin valmis, että Kristus on jo tehnyt kaiken pelastukseen kuuluvan sun puolestasi, niin että sä saat ottaa sen vastaan ihan vain uskolla. Usko ei siis pelasta siten, että se täyttäisi jonkin Jumalan asettaman vaatiman ehdon, tai että Jeesus olisi työllään poistanut vaatimuksen kaikista muista hyvistä teoista, mutta että yhden hyvän teon Jumala on jättänyt jäljelle ja usko se yksi ainoa viimeinen hyvä teko, niin, jonka Jumala vaatii niin, että se tällaisena hyvänä tekona pelastaisi. Ei myöskään ole niin, että Jeesuksen ristintyö ja usko, että ne olisi kaksi semmoista samanlaista palikkaa, jotka keskenään samanlaisina molemmat Jumala edellyttää ja jotka meillä pitää molemmat olla ikään kuin meidän taskussa. Ja että jos on vain toinen, niin sitten se on huonompi juttu. Usko ei ole tällainen oma palikkansa siinä pelastuksen aikaansaamisessa, vaan päinvastoin usko on väline, joka ottaa pelastuksen vastaan ja tekee meidät osallisiksi Jeesuksen vanhurskaudesta. Sen takia tuttu lause kuuluu kaikkein tarkimmin, että me pelastumme yksin armosta, yksin uskon kautta ja yksin Kristuksen tähden. Ennen kaikkea me emme siis pelastu uskon tähden, vaan uskon kautta Kristuksen tähden. Voidaan sanoa niinkin, että usko ei ole lopulta se, joka pelastaa ihmisen, vaan se uskon kohde, Kristus. Usko on väline, joka omistaa Kristuksen. Tätä uskon välinen luonnetta voi havainnollistaa niin kuin viime kesänä. Kesänä oli meillä täällä Ryttylässä yhdellä rippikoululeirillä, niin sanotulla sovitusradalla. Siinä radalle otettiin kerrallaan yksi leiriläinen, joka lain noudattamisessa epäonnistuttuaan ohjattiin Jeesuksen ristin luokse. Ja sitten tässä Jeesuksen ristin äärellä hänelle annettiin
annettiin kivi, joka oli Jeesuksen ansio, eli Jeesuksen vanhurskaus. Ja sitten tämä radalla kuljetettava leiriläinen otti sen kiven käsiinsä. Ja nyt se, mikä usko tässä on, niin se on nämä kädet, tämä käsi, joka ottaa vastaan Jeesuksen vanhurskauden, joka tarttuu siihen ja joka omistaa sen. Usko ei ole se varsinainen aarre. Kun matka tällä radalla jatkui, niin taivaan portilla sisäänpääsy riippui siitä, että oliko ihmisellä tämä kivi, Jeesuksen vanhurskaus. Usko oli tarpeen sen takia, että ilman sitä ihmisellä ei olisi ollut sitä kiveä, mutta usko ei ollut se varsinainen aarre siinä. Kaikki riippui siitä Jeesuksen ansiosta, Jeesuksen pyhyydestä ja puhtaudesta, Jeesuksen vanhurskaudesta, jonka Jumala ristillä lahjoitti. Ja tähän voidaan vielä lisätä, että jos tarkkoja ollaan, niin Raamattu opettaa myös niistä käsistä, sitä uskosta, että sekin on Jumalan, ei ole ihmisen omaa aikaansaannosta, vaan Jumalan lahjaa, jonka Pyhä Henki vaikuttaa Jumalan sanan kautta. Sillä, että usko on tällaisessa välineluonteessa, sillä on tällainen välineluonne, niin tällä on suuri sielunhoidollinen merkitys siinä, että usko ei katso itseensä, vaan meidän ulkopuolellemme. Ja tästä näytän kuvan, joka havainnollistaa tätä asiaa. Eli tässä näytöllä näette oikeastaan kaksi kuvaa. Tässä vasemmalla puolella on ihminen, joka katsoo ristiinnaulittua Jeesusta. Ja sitten tässä oikeanpuoleisessa kuvassa on pelkästään ristiinnaulittu Jeesus. Ja tuota vasemmanpuoleista kuvaa, jos mennään siihen tarkemmin, niin siinä nuoli kuvaa ihmisen uskoa. Ja me voidaan nähdä, että tämä tilanne on tässä kuvassa hyvä. Ihmisen usko ja ikään kuin koko uskon elämä suuntautuu Jeesukseen. Ja hän saa siinä Jeesuksesta ammentaa sen kaiken, mitä hän tarvitsee. Voiman uskon elämäänsä ja Jeesuksesta löytää lohdun. Ja tämän vasemmanpuoleisen kuvan kaltaisia kristittyjä, niin mekin mielellämme olisimme, ja se on aivan oikein. Mutta kysymys kuuluu, että kumpaa kuvaa meidän pitää katsoa niin, että me olemme tämän vasemmanpuoleisen kuvan kristityn kaltaisia kristittyjä. Jos me katsotaan tuota vasemmanpuoleista kuvaa, niin me ymmärretään, että me ei nähdä sitä, mitä se kuvan kristitty näkee, koska hän näkee vain Jeesuksen ristiin naulittuna. Hän näkee itse asiassa, hän katsoo tuota oikeanpuoleista kuvaa. Jos me katsotaan sitä vasemmanpuoleista kuvaa, niin me tullaan ikään kuin kolmanneksi henkilöksi mukaan tuohon kuvaan, että me katsotaan tätä niin kuin kristittyä ihmistä, sitä millainen kristitty meidän me pyrimme olemaan ja millainen tavallaan kristityn kuuluukin olla, ja sitten katsomme tätä kristittyä, joka katsoo Jeesusta. Ja tässä kuvassa tämän katsominen on sitä, että me tarkkailemme, me otamme itsemme mukaan siihen kuvaan, siihen uskon tavallaan. Yritämme löytää lohdutusta kuvasta, jossa me olemme itse mukana, ja yritämme löytää siitä varmuutta. Mutta tässä kuvassa meillä on aina epäröitävää. Me voidaan aina epäröidä, että meneekö tuo nuoli oikeaan suuntaan. Ollaanko me varmasti käännytty juuri niin kuin pitää? Kestääkö varmasti tuo nuoli meidän usko? Usko, mutta sen sijaan, jos me käännetään meidän katse tuohon oikeanpuoleiseen kuvaan, eli ei lähdetä uskolla tarkkailemaan meidän omaa sydäntämme. Usko ei kohdistu itseensä, vaan se kohdistuu meidän ulkopuolelle tähän oikeanpuoleiseen kuvaan, jossa on pelkästään ristiinnaulittu Jeesus. Niin silloin
siinä on kaikki, silloin se meidän usko kohdistuu ristille, ja silloin me itse asiassa, siinä on ikään kuin huomaamatta tämä usko jo siinä, että me katsomme tätä oikeanpuoleista kuvaa. Meidän ei tarvitse katsoa sitä nuolta, joka on se usko. Ei tarvitse sieltä omasta sydämestä me lähteä kaivelemaan, että löydämmehän me varmasti uskon, vaan me saamme katsoa vaan ristiinnaulittua Jeesusta, ja siinä me löydämme lohtumme, ja siinä kun me katsomme häntä, niin siinä meillä on usko. Usko, joka katsoo ulkopuolelleen. Ja rakas ystävä, niin aina jos sulla on se tilanne, jos huomaat, että lähdet etsimään pelastuksen varmuutta ja lohtua omasta sydämestäsi, niin haluan sanoa sulle, että etsit kyllä hyvää asiaa, mutta et etsi oikeasta paikasta. Sydämestäsi sä et tätä varmuutta löydä, mutta voin sanoa sulle jotain paljon parempaa. Sä löydät varmuuden ihan vaan siitä Jeesuksen rististä. Katso siis, aina kun etsit lohtua ja varmuutta, niin katso silloin Jeesuksen ristiin. Maalaa se sun silmien eteen. Ristillä nimittäin Jeesus on maksanut sun syntisi. Siinä sulla on syntien anteeksianto. Siinä on myös varma tapahtuma, joka on kerran toteutunut historiassa. Mikä mahti maailmassa pystyisi menemään taaksepäin ajassa ja peruuttamaan Jeesuksen ristin kuoleman? Se on myös tapahtuma, joka on tapahtunut sun itsesi ulkopuolella. Miten sä voisit sen enää mokata? Ja siinä on myös kaikki, mitä pelastukseen tarvitaan. Minne muualle sun tarvitsisikaan enää katsoa. Siinä on, tällainen on usko, joka tosiaan ottaa vastaan Jeesuksen anteeksannon ja omistaa sen. Siinä on usko, joka ei tee suurta numeroa itsestään, vaan jolle Jeesuksen lahjoittama vanhurskaus on kaikki kaikessa. Ja näin hyvä on Jumala, että me saamme vaan katsoa Jeesusta ja hänestä löytää lohtumme. Näin pelastus myös säilyy alusta loppuun asti Jumalan lahjana. Toistan vielä alkuun lukemani Raamatun kohdan. Sen tähden se on uskosta, että se olisi armosta. Tätä, rakas ystävä, on evankeliumi. Meidän päivien aiheena on evankeliumi kaikille, ja se pitää sisällään myös evankeliumi sinullekin. Ja ei vain kertaalleen, vaan yhä uudestaan ja uudestaan. Rukoillaan vielä lyhyesti. Pyhä Jumala, rakas taivaallinen Isä, kiitos siitä, että olet antanut meille Jeesuksen, jossa meillä on pelastus. Herra, kiitos siitä, että me saadaan vaan sielumme silmin katsoa Jeesusta ja hänessä löytää se, että meillä on syntien anteeksianto. Siinä meillä on elämä ja autuus. Kiitos, Herra, siitä, että saadaan luottaa sinuun, Herra. Sinä pelastat meidät ja viet meidät taivaaseen. Sinä rakastat meitä ja oot antanut oman poikasikin meidän puolesta. Mikään ei, Herra, voi erottaa meitä sinun rakkaudestasi. Kiitämme sinua Jeesuksen nimessä. Aamen. Aamen. Ja jatketaan heti perään niillä esirukousaiheilla, mitä te olette meille tänne lähettäneet. Ja luotetaan siihen, että Jeesus on Herra ja hän on Jumalan poika, joka on tullut ihmiseksi. Ja hän on kokenut kaikki ne samat kärsimykset kuin mitä mekin. Ja hän tietää, millaista on kohdata niitä suruja, mitä mekin joudutaan kohtaamaan. Luotetaan, että Jumala kuulee myös kaikki ne rukoukset ja ne rukousaiheet, mitä ei ole tänne asti lähetetty, mutta jotka on siellä teidän sydämissä. Mutta rukoillaan yhteisten asioiden puolesta. Isä, sä näet tämän henkilön, jolla on huimauskohtauksia ja kuulon kanssa ongelmia. Pyydetään, että sä voisit tulla auttajaksi ja lääkkeeksi niihin huimauskohtauksiin, että elämä voisi jotenkin tuntua edelleen mielekkäältä ja semmoiselta, että voimaa riittäisi kaikkiin arkisiinkin askareisiin.
Isä, anna se myös lepo. Anna se niihin hetkiin, kun tuntuu, että kaikki pyörii ympärillä, niin anna se niihin semmoinen lepo ja rauha. Ja siunaa myös tämän henkilön kuuloa. Isä, anna se juuri sen verran kuuloa, että semmoinen kanssakäyminen ystävien ja läheisten kanssa onnistuisi vaivatta. Rakas taivaan isä, näet tämän henkilön, joka rukoilee sitä, että hänen uusi työnsä sujuisi hyvin ja hänen läheisensä pelastuisivat. Herra, kuule tämä pyyntö, Herra. Anna apu työhön ja Herra, johda läheiset sun tuntemiseen. Isä, sä näet, että tämä henkilö kiittää siitä, että on löytänyt yhteyden puolison kanssa ja rukoillaan edelleen, että se yhteys voisi löytyä myös seurakunnan kanssa. Että voisi löytyä semmoinen yhteisö, jossa voi kokea kristittyjen yhteyttä, missä voi kokea sellaista yhteyttä sun kanssa, mutta myös toisiin kristittyihin. Isä, anna sä tämän tapahtua sun tahtos mukaisesti. Kiitetään myös kansanlähetyskoulusta. Kiitetään siitä, että mitä se on antanut monien ihmisten elämään ja rukoillaan, että se voisi jatkaa hedelmän kantamista ja että se voisi vaurastaa monia sun työhön ja rakentaa semmoista hyvää siltaa kansanlähetyksen työssä niin Suomessa kuin ehkä jopa ulkomailla. Herra, näet myös tämän herra ystävän, joka aloittaa elokuun alussa samoin uudessa työssä, ja Herra, rukoillaan sitä, että työ menisi hyvin ja hän oppisi hyvin uudet tehtävät. Herra, käytä tätä henkilöä myöskin tässä työssään sun välikappaleenasi, ja Herra, toimi myöskin hänen kauttaan. Käytä tätä työtä sun kirkastamiseksesi. Sä näet myös tämän henkilön, joka on aloittamassa hengellisessä työssä ja pyytää Jumalan siunausta työlle, että se saisi olla sun kunniaksi, Jumala. Pyydetään johdatusta mahdollisten esirukoilijoiden ja työtä tukevien mentoreiden löytymisessä. Tapahtukoon taivaan isän tahto tässäkin asiassa. Herra, näet tämän henkilön, joka toteaa, että hänen hyvän ystävänsä aviopuolison siunaustilaisuus on tänään. Herra, pyydetään, että ystävä saisi voimia kestää tämä tilaisuus ja myöskin tämän, Herra, helteisen päivän keskellä. Herra, rukoillaan oikeita sanoja papille, jota hän voi jakaa saattoväelle, ja pyydetään, että Herra, ole lohtuna kaikille Herra, murheellisille ja lohduta iankaikkisen elämän toivolla. Isä, sä näet tämän henkilön hankalan tilanteen avioliitossa ja perheessä. Sä näet, että vaimo on uupunut ja siteissä sellaisen yritystoimintaan. Perheenpää on jäämässä pois työstä ja on syrjäytynyt. Rukoillaan, että tämä tilanne voisi eheytyä ja että tämä pari saisi elää yhdessä ja että heillä voisi olla semmoinen rauha. Kiitetään siitä, että perheen isä on uskossa, ja rukoillaan, että sun siunaus voisi tulla koko tämän avioliiton ylle. Herra, rukoillaan vielä myöskin tämän kansanlähetyspäivä lauantain puolesta. Pyydetään sitä, että siunaat tänään kaikki ohjelma. Tee, Herra, sinä työsi, sanasi kautta, Herra. Vaikuta uutta elämää, Herra. Kaikissa, jotka tänään saamme olla sanan kuulossa ja Herra, evankeliumin äärellä. Tätä rukoilemme Jeesuksen nimessä. Kiitos, että kuulet rukouksemme. Aamen. Aamen. Sitten voitaisiin käydä päivää lyhyesti läpi. Ja sitä ennen totean vielä hartaudessa. Jäi sanomatta tuo kuva, minkä näytin, on Philip Careyn tämmöisestä kirjasta kuin Hyvä uutinen huonoille kristityille, Perussanomalta 2013 tullut. Oikein hyvä kirja, ja sitä voin myöskin suositella. Siinä hienolla tavalla avataan evankeliumia ja sitä, miten se on ilosanoma
nimenomaan, ja sen ei kuulu aiheuttaa meille murhetta, vaan iloa, ja kirja vapauttaa hienolla tavalla siihen. Mutta päivän ohjelmasta tosiaan voidaan katsoa vähän, että mitä on luvassa. Eli tässä seuraavana 9, eli 5 minuutin kuluttua jatkuu tästä suoraan samassa YouTube-lähetyksessä, niin on Toivon evankeliumi. Siellä Leif Nummela on opettamassa juuri tällä otsikolla korinttilaiskirjeestä Toivon evankeliumi. Sitten 10.30 on kanavat, ja tuossa YouTube-päälähetyksessä on Rohkeasti kristitty -kanava, Leif Nummela, Timo Soini, Jouko Talonen, ja sitten tuon kanavan jälkeen heidät saadaan myöskin tänne studioon. Ja sitten 10.30 on myös rinnakkaiskanavat Teamsissa, parisuhdekanava ja Israel-kanava. Sitten 1 on Polttopisteessä puhe. Lähetysjohtaja Daniel Nummela pitää ensimmäisen Polttopisteessä puheensa. Ja sen jälkeen saadaan studioon Mika Tuovinen, edellinen lähetysjohtaja, vähän kuulumisia häneltä, ja saadaan hänet myös kommentoimaan tätä Danielin puhetta. Kello 14 on tämmöinen Suomen evankeliumi Suomessa -tilaisuus, eli evankeliumi kaikille Suomi -sydämellä. Siellä kuullaan useita puheenvuoroja kotimaan työhön liittyen ja evankeliumin työhön Suomessa ja myöskin kansanlähetyskoulusta. Terveisiä. Sitten 15 on tämmöinen perhetilaisuus Lapset maailmalla, eli kaikki lapsiperheet ja lapsenmieliset tähän huomioon. Ja samaan aikaan on myöskin sitten kanavat, useita eri kanavia Teamsissa. Pitäisikö antaa kymmennykset? Parisuhdekanava, evankeliumi vangeille, Israel-kanava, innostu Raamatusta ja evankeliumi islamilaisesta maailmassa. Sitten tuossa 16.15 ja siitä tunnin verran on kansanlähetyspäivien olohuone, tämmöinen väliolkkari. Eilen oli ennen päivien alkua ensimmäinen olohuone, tänään on sitten toinen, ja huomenna on vielä päivien loppuun sitten 3. Eli siinä voi kohdata Teamsin välityksellä muita ihmisiä vuorovaikutteisemmin kuin mitä YouTube-chatissa tai muuten. Ja tähän on lämpimästi voimme suositella liittymään mukaan. Sitten 17.15 on evankeliumi kaikkiin maailmoihin -lähetystilaisuus. Eli jos aiemmin oli Suomen evankeliumi Suomessa kotimaan työhön liittyvä tilaisuus, niin tässä on ulkolähetykseen liittyvä tilaisuus. Siellä muun muassa Teijo Peltola, Markus Aitamäki ja Ivan Laptev sekä Ari Salminen myöskin eri läheteiltä puheenvuoroja. 19 puolestaan on evankeliumi rakkaaksi -tilaisuus, jossa Tuisku Winter ja Marko Mitroinen, heillä on opetus, ja Niina Åström on siinä myöskin keikalla, ja sen jälkeen saadaankin hänet sitten tänne studioon myöskin haastatteluun. Ja sitten vielä illalla kello 21 on Suuri on Herra, ylistäkää häntä, ylistys- ja rukousilta Kai Niemelän johdolla. Lisäksi on sitten myöskin tänään lauantaipäivänä Raamattu lava. Siinä on päivän mittaan, oliko 11-18 eri Raamatun henkilöistä tästä evankeliumi kaikille -näkökulmasta semmoiset 25 minuutin opetukset aina, ja siinä myöskin hyvää raamattuopetusta tarjolla koko päiväksi löytyy, kun kansanlähetyspäivien nettisivuilta ottaa ohjelma ja sitten sieltä pudotusvalikosta Raamattulava. Tällainen päivä luvassa, ja me täällä studiossa olemme ohjelmaväleissä sitten käytännössä. Aina kun on ohjelmaväli, niin on studiossa myöskin jotain sitten täällä menossa. Kyllä, eli aika mielenkiintoinen päivä luvassa, ja sieltä varmasti löytyy jokaiselle jotakin katsottavaa. Tosiaan pitkin päivää voit olla tänne meidän studioon yhteydessä meidän WhatsApp-numeron kautta. Sen lisäksi muistakaa, jos otatte teidän kisakatsomoista tai tunnelmista kuvia ja laitatte niitä sosiaaliseen mediaan, niin voitte tägätä sinne KL-päivät 2021 evankeliumi kaikille. Ja sen lisäksi vielä hashtag nettikansanlähetyspäivät, eli hashtag näiden eteen. Me kiitetään studiosta tältä kertaa. Siellä tosiaan, niin kuin Daniel kertoi, niin seuraavaksi alkaa Toivon evankeliumi, jossa Leif Nummela on opettamassa. Se on varmasti hyvä setti, ja sitä kannattaa jäädä seuraamaan. Mutta me kiitetään. Kiitos, kun olit tässä aamussa meidän kanssa, ja nähdään myöhemmin.
erittäin hyvää huomenta. Meidänkin puolesta hausbändi olemme Sami Aspi ja Mikko Nikula ja me lauletaan yhdessä laulu tähän. Erittäin hyvää huomenta kaikille. Aloitetaan tämä tilaisuus Toivon evankeliumi laulamalla toiveikas laulu. Me ollaan siis hausbändi, Aspi, Sami ja Nikula Mikko ja laulatetaan ja on tarkoitus, että te laulatte mukana. Viisikielisestä 306. Uskomme tulevaisuuteen. 1, 2, 3. Yksin mä pelkään huomispäivää, kun mistään en varmaa olla voi. Vaikka kauas sen nää, tiedän matkaani pää, ja turvani on Luojan muuttumaton. Ja me uskomme tulevaisuuteen, sillä uskomme vapahtajaan. Jeesus rauhan tuo levottomuuteen, aina turvata voin Jumalan. Rauha ei synny ihmisvoimin, ei loppu väkivaltaisuus. Veli veljeä lyö, rikkaat ravinnon syö. Meidän toivomme on Luojan muuttumaton. Ja me uskomme tulevaisuuteen, sillä uskomme vapahtajaan. Jeesus rauhan tuo levottomuuteen, aina turvata voin Jumalan. Jeesus on puolestamme kuollut, lahjaksi saimme elämän. Suuri uutinen tää, kaipaa levittäjä, meidät kutsunut on Luojan muuttumaton. Ja me uskomme tulevaisuuteen, sillä uskomme vapahtajaan. Jeesus rauhan tuo levottomuuteen, aina turvata voin Jumalaan. Ja me uskomme tulevaisuuteen, sillä uskomme vapahtajaan. Jeesus rauhan tuo levottomuuteen, aina turvata voin Jumalan. Aspi ja Mikko Nikula. Ja tosiaan tämän seuraavan osion teemana on Toivon evankeliumi. Oikein hyvää huomenta kaikille siellä eri vastaanottimien äärellä, sekä netin äärellä että sitten radion äärellä. Tämä laulu, mitä me saatiin äsken kuulla, on todella toivorikas laulu. Me ollaan hyvissä käsissä, kun meidän tulevaisuutemme on Jumalan käsissä. Kristillinen toivohan ei ole mikään tämmöinen toiveajattelu tai toivomus, vaan se ankkuroituu lujalle kallioperustalle, Jumalan sanan lujalle ja varmalle perustalle. Hiljennytään alkurukoukseen. Rakas taivaan isä, kiitos tästä alkaneesta aamusta. Kiitos siitä, että sinä annat tulevaisuuden ja toivon. Kiitos Herra siitä, että Jeesus Kristus on kuollut meidän syntiemme tähden. Ja tänäkin aamuna saamme uskoa kaikki, aivan kaikki syntimme anteeksi. Kiitos Herra siitä, että niin kuin täällä Ryttylässä aurinko paistaa, niin sinunkin armosi aurinko paistaa meille jokaiselle tänään. Herra, tahdon pyytää siunausta tähän päivään ja kaikkiin opetuksiin ja puheisiin ja musiikkiin, mitä kaikkea tämä päivä tuokaan sisällään. Siunaa jokaista kuulijaa ja katsojaa. Jeesus sun nimessäs, aamen.
Niin, minun nimeni on Jarkko Haapanen. Olen tässä töissä kansanlähetyksellä. Kansanlähetysopistolla on mun päätyöni ja olen tässä yhtenä nyt sitten kansanlähetyspäivien vetäjistä. Mutta tässä mun vierelläni on kansanlähetyksen lähetystyöntekijä Saara Marsela. Tervetuloa. Kiitos. Saara, mä kuulin, että tällä hetkellä opiskelet venäjää ja valmistaudut lähtemään Venäjälle, kunhan sitten pandemia antaa myöden, eikö totta, että tää on tilanteesi? Kyllä, aivan oikein. No Saara, mitä tällä hetkellä kuuluu, miten kesä on mennyt? No olin vielä viime viikolla vielä lomalla ja nyt on ensimmäinen työviikko, tietenkin kansanlähetyspäivät, mutta ihan hyvin menee. Lomalla vähän valmistelin myös Venäjälle lähtöön viisumiasioita, mutta tällä viikolla ollaan muun muassa Donkkituben parissa tehnyt töitä. Eli oot tässä kansanlähetyspäivillä mukana aktiivisesti tässä lasten ohjelman puolella, eikö totta? Kyllä. Me tuossa juteltiin ennen kuin tänne tulit, että näin suomalaisille sun sukunimi on vähän hankala lausua. Siinä on kolme konsonanttia peräkkäin, niin kerrotko, miten oikeaoppisesti sinun sukunimisi pitäisi lausua? Marsela. Marsela. Joo, eli et ole ihan Suomesta kotoisin. Kerrotko vähän, että mistä olet kotoisin tai missä olet syntynyt? Joo, tosiaan synnyin entisessä Jugoslaviassa Kroatian osatasavallassa, eli Kroatian nykyisellä alueella. Eli olen sieltä kotoisin, lapsuuteni on siellä ollut ja isä on sieltä. Joo. Aika hyvin osaat kuitenkin suomea, eikö totta, että niin kuin äitisi oli Suomesta? Kyllä, äiti on savolainen. No niin. Ja mites olet nyt päätynyt tänne aikanaan Suomeen? No aikanaan Kroatiassa en olisi voinut opiskella nuorisotyötä, mitä olisin halunnut, niin sanon vanhemmille, että haluan lukioon Suomeen, niin täällä sitten ollaan. No niin, hienoa. Ja olet valmistautumassa lähetystyöhön. Haluatko lyhyesti sanoa, että minkälainen polku on johtanut siihen tilanteeseen, jossa olet nyt? Että onko sulla pienestä lapsesta lähtien ollut sellainen lähetyskutsu sydämessä, että haluat viedä evankeliumia maailmalle, vai onko se sitten syntynyt vähän myöhemmin? Voit ottaa vaikka tämän mikin. No joo, tosiaan mun lähetyskutsu itse asiassa lähtee 12-vuotiaasta lähtien, vaikka tosin synnyin lähetyslapseksi, mutta 12-vuotiaana sain semmoisen kutsun ja sen jälkeen mä oon sitten eri vaiheiden kautta valmistautunut lähtemään sitten lähetystyöhön, mutta se on ollut pitkä matka, että aina välillä on tullut viivytyksiä ja niistä sitten ehkä selviää vähän myöhemmin lisää sitten niistä, mutta se on ollut tässä tosiaan jo parikymmentä vuotta tämmöinen pitkä polku. Niin, kiitoksia tästä. Ja kohta me saadaan sitten nähdä video, jossa puhut sitten tähän lähtemiseen liittyvistä tunnelmista, näin olen ymmärtänyt. Ja tämän videon jälkeen House Band esittää laulun viisikielisestä niin alhaalla kukaan ei kulje. Mutta kohta me saadaan sitten nähdä video, jonka olet tehnyt. Kiitos tästä ja siunausta kansanlähetyspäiville ja koko kesään sulle. Hei, olen Saara Marsela ja olen lähdössä Venäjälle lähetystyöhön. Yleensä kun lähetystyöntekijät valmistuvat lähetyslinjalta, ne melko pian ovat yleensä päässeet lähtemään kentälle. Toki poikkeuksiakin on ja itsekin olen sellainen poikkeus. Tosiaan valmistuin joulukuussa 2019 lähetyslinjalta ja luulin, että olisin päässyt heti seuraavan vuoden alussa lähtemään lähetystyöhön. Mutta eipä asiat mennyt suunnitelmien mukaan. Olen tässä edelleen odottamassa lähtöäni Venäjälle, mutta jos Herra suo, niin nyt elokuussa tai syyskuussa olisi tarkoitus lähteä Venäjälle. Tämä aika, kun olen odottanut sitä hartaasti, että pääsisin lähtemään, on ollut minulle vähän haastavaa.
luonteeltani olen vähän tämmöinen nopea tapaus. Ja tämä odottaminen ei, tai ylipäätänsä kärsivällisyys ei ole parhaita tai vahvimpia luonteen piirteitäni. Mutta nyt kun olen joutunut odottamaan, olen oppinut kärsivällisyydestä aika paljon. Olen oppinut sen, että aina se, mitä me ihmiset suunnitellaan, niin se ei toteudukaan saman tien. Joskus Jumalalla on aivan toisenlaiset ajatukset kuin mitä meillä ihmisillä. Ja Jumalahan näkee paljon paremmin asioita kuin mitä me ihmiset nähdään. Hän tietää, hän johdattaa. Ja lopulta kaikki palaset sitten aikanaan loksahtaa paikoilleen. Olen tässä niin kuin lähetyslinjan jälkeen jo 1,5 vuotta odottanut pääsyä lähetystyöhön. Ja se on tosiaan ollut tällaista kärsivällisyyskoulua. On monesti tullut semmoisia hetkiä, että olen kysynyt Jumalalta, että miten kauan vielä? Vieläkö minun pitää odottaa? Ja olen kokenut, että Jumala on sanonut, että ole rauhassa. Kun on oikea aika, niin ovet Venäjälle avautuvat. Nyt olen siinä tilanteessa, että jos Herra suo, niin nyt tosiaan syksyn alussa olisin lähdössä lähetystyöhön Venäjälle. Ekaksi lähden kielikouluun Pietariin opiskelemaan venäjän kieltä ja vasta sitten sen jälkeen pääsen sitten jonnekin Inkerin kirkon seurakuntaan tekemään nuorisotyötä. Odotan jo kovasti innolla, että pääsisin sinne paikan päälle. Pääsin sinne tekemään sitä työtä, johon mut on kutsuttu. Ja erityisesti pääsin tekemään työtä venäläisten nuorten ja lasten parissa. Tosiaan luulin, että olisin jo viime vuoden elokuussa voinut päästä lähtemään lähetyskentälle Venäjälle, mutta niin ei käynyt. Ja koen, että Jumala on antanut mulle 1 vuoden lisää Suomessa oloa. 1 vuoden lisää valmistautua lähtemiseen, valmistautua Venäjään ja venäläisiin. Samaan aikaan olen kokenut, että Jumala on kasvattanut mun rakkautta venäläisiä kohtaan. Ja innolla odotan sen, että pääsen tuonne itänaapuriin, pääsen ylittämään rajan. Pääsen tutustumaan Venäjään ja venäläisiin ihmisiin ja kulttuuriin. Ja pääsen heille kertomaan siitä, kuinka paljon Jumala heitä rakastaa. Pääsen kertomaan maailman parhaimman uutisen. Tässä odotellessani lähtöä olen ehtinyt rauhassa valmistella lähtökuvioita. Olen pakannut tavaroita, olen tehnyt luopumistyötä, olen laittanut tavaroita eri kasoihin ja osa on menossa kirpparille, osa on menossa kaatopaikalle, osa on menossa varastoon jemmaan. Ja pieni murto-osa tulee siitä tavaramäärästä sitten lähteä mukaan Venäjälle. Tosiaan tarkoituksena on lähteä ekaksi Pietariin kielikouluun ja sen jälkeen sitten johonkin Inkerin kirkon seurakuntaan nuoriso- ja lapsityöhön. Parhaillaan ovat työn alla. Viisumikuviot, niitä voi muistaa rukouksissa. Katsotaan, miten Jumala johdattaa. Kaikki on Jumalan käsissä. Niin alhaalla kukaan ei kulje, ettei siellä Jeesus ois. Hän ei ketään luotansa sulje, eikä karkuita yhtään pois. Maan alimpiin paikkoihin astui, hän kantaen ristiään, ja viitansa verestä kastui, repi piikit ne puhtaan pään. Niin alas vei polkunsa mainen, tuo tuskien raskas tie, kuin missä vain syntinen nainen sekä ryöväri yössä lie. Ei kieltäjän kurjankaan kohtaa,
hän vältävän luokseen käy. Ja rakkaus silmissä hohtaa, eikä kostoa viha näy. Ja alemman vieläkin tulla, hän tahtois jo sielläkin. On tunnolla haavoitetulla, hänet korjaisi talteen. Minunkin puolestani täältä Ryttylästä olen Mari Nummela ja yksi näistä kansanlähetyspäivien juontajista. Nyt kanssani täällä lavalla on Leif Nummela, Uusitie-lehden päätoimittaja ja Raamatun opettaja. Haluaisin Leif kysyä sulta tänä aamuna, että mikä sua innostaa vuodesta toiseen opettamaan Raamattua? On useampi kutsu ensinnäkin. Mä sain nuorena tämmöisen sisäisen kutsun opettaa ja julistaa Raamattua. Sitten mä sain kansanlähetykseltä kutsun opettaa. Sitten mä oon saanut Inkerin kirkolta kutsun opettaa, joka vihki minut papiksi ja nimenomaan Raamattua opettamaan. Ja sitten näiden kolmen kutsun lisäksi on se, että se on mun henkilökohtainen haluni opettaa, se on mun intohimoni opettaa Raamattua. Mä ajattelin, että sen kautta mä löysin itse tarkoituksen elämääni, löysin vapahtajan Jeesuksen ja sen takia se on se lähde, mihin aina uudestaan mennään, että löydettäisiin Jumala ja hänen tahtonsa. Kyllä, ja tänään sun aiheena on toivon evankeliumi. Pääset opettamaan ensimmäisestä korinttolaiskirjeestä luvusta 15 ja sieltä jakeesta 12 ja eteenpäin. Ole hyvä. Kiitos. Meillä on tosiaan tämmöinen hieno aihe kuin toivon evankeliumi. Ja luetaan ihan ensimmäisenä se teksti, mikä tähän liittyy. Se on ensimmäisen korinttolaiskirjan 15 luvusta alkaen jakeesta 12. Mutta jos Kristuksesta saarnataan, että hän on noussut kuolleista, kuinka muutamat teistä saattavat sanoa, ettei kuolleiden ylösnousemusta ole? Mutta jos ei ole kuolleiden ylösnousemusta, ei Kristuskaan ole noussut. Mutta jos Kristus ei ole noussut kuolleista, turha on silloin meidän saarnamme, turha myös teidän uskonne, silloin meidät myös havaitaan vääriksi Jumalan todistajiksi, koska olemme todistaneet Jumalaa vastaan, että hän on herättänyt Kristuksen, jota hän ei ole herättänyt, jos kerran kuolleita ei herätetä. Sillä jos kuolleista ei herätetä, ei Kristuskaan ole herätetty. Mutta jos Kristus ei ole herätetty, niin teidän uskonne on turha ja te olette vielä synneissänne ja silloinhan Kristuksessa nukkuneetkin olisivat kadotetut. Jos olemme panneet toivomme Kristukseen ainoastaan tämän elämän ajaksi, niin olemme kaikkia muita ihmisiä surkuteltavammat. Tämmöinen teksti meillä on annettu, joka siis vielä jatkuukin tuosta, mutta katsotaan ensin tätä alkua. Jos Kristusta saarnataan, että hän on noussut kuolleista, kuinka muutamat saattavat sanoa, ettei kuolleiden ylösnousemusta ole? Paavali tässä koko luvussa ajattelee hyvin loogisesti, hyvin johdonmukaisesti. Että jos ei ole mitään kuolleiden ylösnousemusta, niin ei ole sitten myöskään Kristus noussut kuolleista. Jos taas Kristus on noussut, niin silloinhan täytyy olla olemassa kuolleiden ylösnousemus. Mutta sitten hän alkaa avata tätä, että mitä sitten olisi tilanne, jos Jeesus ei olisi noussut kuolleista, ei olisi olemassa kuolleiden ylösnousemusta, eikä nimenomaan Kristuksen ylösnousemusta.
Ja kun hän alkaa tätä avata, niin hän luettelee joukon asioita, jotka siitä seuraisivat, jos Jeesus ei olisi noussut kuolleista. Ja ne asiat ovat seuraavat. Ensinnäkin kristillinen saarna olisi turha ja valetta. Jos Jeesus ei ole noussut kuolleista, niin koko tämä työ, mitä me tässä teemme, kaikki tämä meidän vaivannäkö ja kaikki se, mitä tässä tapahtuu, on turhaa, koska kristillisen uskon ytimenä, sen niin kuin takeena sille, että se on totta, että se todella on näin, on se, että Jeesus nousi kuolleista. Jos hän ei ole noussut kuolleista, niin kaikki saarnaaminen ja todistaminen hänestä on aivan turhaa, ja se on vielä pahemmin, se on valetta, se ei pidä paikkansa. Me lohdutamme ihmisiä, että Kristus on kuollut heidän puolestaan ja noussut kuolesta, mutta jos hän ei ole, eikä ole tulossa takaisin, eikä hallitse, niin me puhumme pötyä ja se ei ole totta. Itse asiassa silloin, jos Jeesus on noussut kuolesta, ja huomaan nyt, että tämä on Paavalin selitystä, hän niin kuin osoittaa lukijoilleen, että mitä siitä seuraisi, jos Jeesus ei olisi noussut kuolesta? Silloin kristillinen usko olisi vailla perusteita ja se olisi turha. Siis ylipäätään se, että me uskomme Jeesukseen, Kristukseen, meidän edestä ristiinnaulittuun ja ylösnouseeseen ja taivaaseen astuneeseen ja sieltä palaavaan Kristukseen. Kaikki tämä olisi niin kuin turhaa, jos ei Jeesus olisi noussut kuolleista. Ja sitten Paavalilta tulee hyvin tämmöinen looginen ajatus. Kristittyjen todistus Jumalasta olisi väärä. Huomaa, siis todistus Jumalasta, joka kuitenkin tietenkin olisi olemassa, koska kuka muu tämän maailman on luonut, ei tällaisia itsestään synny. Paavali lähtee siitä, että Jumala olisi olemassa, vaikka Jeesus ei olisi noussut kuolesta, mutta silloin me todistaisimme väärin Jumalasta. Me olisimme valheellisia Jumalan todistajia. Me olisimme harhan opettajia, jos Jeesus olisi noussut kuolleista, ja me väittäisimme, että hän on. Ja vielä käytännössä ne, jotka ovat kulkeneet meitä ennen ja ovat antaneet henkensä sen puolesta, että kristillinen usko on totta, pitäneet kiinni uskosta vainojen ja kuolemankin edessä, he ovat kuolleet turhaan ja hekin joutuvat kadotukseen. Marttyyritkin olivat kadotettu. Ne, jotka ovat kuolleet uskossa Kristukseen ja pitäneet kiinni siitä, vaikka heidät on tapettu, niin he olisivat kuolleet turhaan. Tämä on Paavalin niin kuin seuraava tämmöinen huomio, että on kukaan, kenenkään ei silloin kannata elää Kristukselle, eikä kannata, ennen kaikkea kannata kuolla hänen puolestaan, hänen edestään niin kuin hänen nimensä tähden, jos hän ei ole noussut kuolleista. Koska silloin kaikki ihmiset joutuvat kadotukseen. Kuinka niin? Koska meillä ei ole silloin sovitusta. Mutta eikö Kristus ole kuitenkin kuollut? On, mutta kun ylösnousemus on tae, se on tae, se on Jumalan allekirjoitus siihen, että Kristuksen kuolema riittää maksuksi meidän synneistämme ja rikkomuksistamme. Ja koska näin on, ja jos Kristus ei ole noussut kuolleista, niin meillä ei ole tätä Jumalan allekirjoitusta, tätä taetta tässä Kristuksen sovitus, että Kristuksen sovitustyö riittää. Ja lopuksi Paavali toteaa yksinkertaisesti, että kristityt on kerta kaikkiaan säälittäviä. He ovat maailman säälittävimpiä ihmisiä, koska he elävät jollekin, mikä ei ole totta, jos Jeesus ei noussut kuolleista. Ja tämä johtuu siitä, että tämä on niin keskeinen asia. Joskus kristityt sanovat jostain kysymyksestä, että no se ei ole pelastuskysymys. No, emme mene nyt siihen sen enempää, mutta tämä on nyt pelastuskysymys. Roomalaiskirjassa 10. luvussa Paavali kirjoittaa, jos sinä tunnustat suullasi Jeesuksen Herraksi ja uskot sydämessäsi, että Jumala on hänet kuolleista herättänyt, niin sinä pelastut.
Siis miten minä pelastun? Kun mä tunnustan Jeesuksen Herraksi ja tämä tunnustus on siinä mielessä vilpitön, että se tulee sydämestä, minä myös sydämessäni uskon, että Jumala on herättänyt hänet silloin näin, tällä tavoin minä pelastun. Suun tunnustus, sydämen usko. Sydämen usko ja suun tunnustus. Nämä kaksi asiaa tarvitaan pelastukseen. Ja nyt tämä usko siihen, että Jeesus on noussut kuolleista, jos olisi vain minun sydämessäni, eikä se olisi todella tapahtunut meidän ulkopuolellamme historiassa, ajassa ja paikassa, että Jeesus nousi kuolleista, silloin se olisi vain meidän kuvitelmaamme. Eikä sellainen sydämen usko, joka ei perustu tosiasioihin, ei se voi meitä pelastaa. Mutta kun sulla on historiassa todella elänyt ja historiassa todella kuollut Jeesus Kristus, joka myös on sitten nostettu, herätetty kuolleista, ja sinä uskot sydämessäsi häneen, se on pelastava usko, se on kristillinen usko. Ja me näemme tästä, kuinka ytimessä, kuinka asioiden ytimessä on tämä usko Jeesuksen ylösnousemukseen. Ja Paavali myöskin, kun hän selittää ensimmäisen korinttolaiskirjan 15. luvusta, että mikä on tämä evankeliumi, jota me julistamme. Kaikki kristityt puhuvat evankeliumista, mutta mikä se evankeliumi oikein on tarkalleen ottaen? Niin hän sanoo, veljet, minä johdatan teidät tuntemaan sen evankeliumin, jonka minä teille julistin, jonka te myöskin olette ottaneet vastaan, jossa myös pysytte, jonka kautta te myös pelastutte, jos pidette siitä kiinni semmoisena, kuin minä sen teille julistin, ellette turhaan ole uskoneet. Ja tämän jälkeen hän avaa sitten sen tosiasian, että Jeesus on noussut kuolleista. Ja hän sanoo sen tällä tavalla, että välitin teille ennen muuta sen, minkä itse olin saanut vastaanottaa, että Kristus kuoli meidän syntiemme vuoksi kirjoitusten mukaan, että hänet haudattiin, että hänet on herätetty kuolleista kolmantena päivänä kirjoitusten mukaan, että hän ilmestyi Keefakselle ja sitten niillä 12. Sitten hän ilmestyi yhdellä kertaa yli 500 veljelle, josta useimmat ovat yhä elossa, mutta jotkut ovat nukkuneet pois. Sen jälkeen hän ilmestyi Jaakobille, sitten kaikille apostoleille, mutta viimeksi kaikista kuin keskosena syntyneellä hän ilmestyi minullekin. Jos mennään tuohon alkuun takaisin, mikä äsken oli, niin Paavalilla siis on sellainen evankeliumi, jota hän julistaa, jonka voi pukea sanoiksi, sen voi julistaa, sen voi ottaa vastaan tai sen voi tietysti myös hylätä. Siinä voi pysyä ja se evankeliumi, jos pitää kiinni siitä semmoisena, Paavali sanoo, kun minä sen teille julistin, eli se on niin kuin selkeästi määritelty sisällöltään selvä asia se, ja siitä pitää pitää kiinni, sitä ei saa muuttaa, sitä ei saa hukata, sitä ei saa vääristää. Silloin se pelastaa ja tähän evankeliumiin kuuluu siis se, että Kristus kuoli, haudattiin ja herätettiin kuolesta ja hän ilmestyi. Että se on tämmöinen konkreettinen, todellinen, historiallinen tapahtuma. Ja tämä oli alkukirkon saarnan ytimessä. Että jos sinä luet apostolien teoista, miten ensimmäiset kristityt saarnasivat, niin siellä kerrotaan, että he anoivat Pilatukselle, että hänet surmattaisiin. He ottivat hänet alas puusta ja panivat hautaan, mutta Jumala herätti hänet kuolleista ja hän ilmestyi useina päivinä niille, jotka ovat tulleet hänen kanssaan Galileasta Jerusalemiin. Kristus on kuollut meidän syntiemme tähden. Hänet haudattiin, hänet on herätetty ja hän ilmestyi. Samoin kirjoittaa Paavali 1.15. Siinä on sulla niin kuin alkukirkon saarna runko. Katsoit apostolien tekoja kirjeitä. Koko alkukirkon saarnan ytimessä on tämä. Jeesus kuoli meidän syntien tähden. Hänet haudattiin, hänet herätettiin ja hän ilmestyi. Ja nämä neljä kohtaa oli aina siinä alkukirkon saarnassa mukana
Ja huomaa nyt se, että me annamme tässä eteenpäin jotain sellaista, mitä itse olemme saaneet. Ja se on säilynyt tähän päivään asti. Meillä on tämä toivo edelleen, joka perustuu, jonka kallio, pohja ja perusta on Jeesuksen, Kristuksen ylösnousemus. Ja siitä tulee sellaisena pitää kiinni. Ja huomaa, kun Paavali selostaa vielä tätä 1.15, että hän kuoli, haudattiin, herätettiin, ilmestyi, niin hän sanoo, että hän ilmestyi yli 500 veljelle, joista useimmat ovat yhä elossa. Ja kirkkoisät puhuivat tästä sillä tavalla ihan siinä ensimmäisen vuosisadan lopulla, että tässä on olemassa vielä heidän keskuudessaan silloin elossa ihmisiä, jotka Jeesus oli herättänyt ja jotka olivat nähneet Kristuksen hänen ylösnousemuksensa jälkeen. Ja Paavali tässä niin kuin muistuttaa siitä, että tämä on niin konkreettista historiaa, että vieläkin meidän keskuudessa on ihmisiä, siis silloin ensimmäisellä vuosilla, vieläkin oli keskuudessa ihmisiä, jotka olivat nähneet ylösnouseen Jeesuksen. Eli siinä on niin kuin tavallaan vinkki, että voit mennä kysymään ja juttelemaan heidän kanssaan. Se oli niin konkreettista historiaa. Ja tätä nyt siis saarnataan. Ja kun Paavali luetteli sen pitkän luettelon, jonka kävi läpi, että mitä siitä seurasi, Jeesus ei ole noussut kuolleista, niin hän sen jälkeen heti sanoo, sen luettelon jälkeen, mutta nytpä Kristus on noussut kuolleista esikoisena kuolloon nukkuneista, sillä koska kuolema on tullut ihmisen kautta, niin on myös kuolleiden ylösnousemus tullut ihmisen kautta. Kuolema tuli tähän maailmaan Aadamin ja Eevan lankeemuksen kautta. Ja me olemme kaikki Aadamin lapsia sillä tavalla, että me olemme langenneet ja siksi me kuolemme lopulta. Me emme elä iankaikkisesti tällä planeetalla tässä elämässä, vaan me odotamme uutta taivasta ja uutta maata, jossa saamme elää iankaikkisesti, koska Jeesus kuoli. Kun me olemme Aadamissa, me kuolemme kaikki. Me olemme kaikki langenneen sukupolven, syntisen sukupolven lapsia, aina sinne Aadamiin asti, ensimmäiseen ihmiseen. Ja nyt kuitenkin tänne maailmaan on tuotu jotain uutta. Kristus on tullut tänne, ja ne, jotka ovat hänen omiaan, ne, jotka seuraavat häntä ja uskovat häneen, he, hänen tähtensä, saavat ylösnousemuksen. Siis kuolleiden ylösnousemus on tullut tähän maailmaan ihmisen kautta, Kristuksen kautta, joka oli samalla, kun hän oli ihminen, hän oli myös Jumala. Nyt jos ajattelemme tätä ylösnousemusta, niin haluan muistuttaa 12 historiallisesta tosiasiasta, jotka liittyvät tähän. Ensimmäinen on se, että Jeesus ristiinnaulittiin ja kuoli. Sitä ei kukaan radikaaleinkaan kriitikko epäile, koska on ihan selvää, että meillä ei ole mistään muusta henkilöstä sellaista lähdemäärää, sellaista tietomäärää siltä ajalta, niiltä ajoilta, kun meillä on Jeesuksesta Kristus. On selvää, että hän on eli ristinnaulitti ja hän kuoli ja hänet haudattiin. Sitten kolmantena päivänä tapahtui jotain, joka muutti opetuslasten elämän, koska nyt kun Jeesus oli ristinnaulittu ja kuollut ja haudattu, niin opetuslapset joutui epäilyksiin ja epätoivon valtaan, koska kuolema tuhosi heidän toiveensa. Siis ajattelin, että he ovat seuranneet tätä kiertävää saarnamiestä noin inhimillisin silmin katsoen. He ovat alkaneet uskoa, että hän on todellinen Messias ja Jumalalta tullut. Ja sitten hän kuolee kurjan rikollisen kuoleman, hänet ristiinnaulitaan. Niin pahemmin ei olisi voinut murskata näiden opetuslasten elämän ja uskon ja koko heidän maailman katsomuksensa, johon nyt kuului siis se, että tämä Jumala, joka on olemassa, niin hän on ilmestynyt Jeesuksessa meidän keskuuteen. Ja nyt tämä kaikki murskautui Jeesuksen kuolemaan. Mutta sitten tapahtui se, joka mullisti historian. Hauta, johon Jeesus oli haudattu, havaittiin tyhjäksi. Ja tämä
tyhjä hauta. Kertoi siis siitä, että jotain on nyt tapahtunut. Ja sitten seuraava asia, mikä tapahtuu, on se, että opetuslapsilla on todellisia kokemuksia, joiden he uskovat olevan ylösnouseen Jeesuksen ilmestyksiä. Siis ensin heidän uskonsa murskataan, mutta se usko kirjaimellisesti herätetään kuolleista, kun Jeesus herää kuolleista. Ja nyt he tajuavat, että jos Jeesus on herätetty kuolleista, se oli sittenkin totta kaikki, mitä hän puhui, sanoi ja oli. Ja näin nämä kokemukset mullistavat heidän elämänsä ja tekee heistä rohkeita todistajia. Heidän elämänsä muuttuu ja he olivat valmiit jopa kuolemaan näiden asioiden todenperäisyyden takia. Me tiedämme tämän kaiken historiasta. Tämä kaikki on selvää, että Jeesus eli, ristinaulittiin, kuoli, haudattiin, opetuslapset joutui epätoivoon, mutta sitten hauta havaitaan tyhjäksi ja opetuslapsilla on kokemuksia, että Jeesus ilmestyy heille ja he kertovat tästä ja julistavat tätä ja heidän elämänsä muuttuu ja ovat rohkeasti valmiita jopa kuolemaan sen tähden, sen edestä, että tämä on totta. Ja nyt nämä kristityt, jotka näin kertovat ja todistavat Jeesuksen kohdanneen heidät, he saarnaavat nimenomaan ylösnousemuksesta. Se oli heidän saarnansa ytimessä. Heille oli aivan selvä, että jos tämä ei ole totta, niin meidän usko on ihan turhaa ja valetta. Mutta jos tämä on totta, niin meidän usko ei todellakaan ole turha eikä valetta, vaan silloin meidän uskollemme on valettu kalliopohja ja se on Jeesuksen Kristuksen ylösnousemus. Sitten evankeliumia saarnataan ympärinsä, mutta myös Jerusalemissa, kaupungissa, jossa Jeesus kuoli ja kaikki tiesivät tämän kiertävän saarnamiehen ja tiesivät, että hänet on ristinaulittu ja sitten hänestä siellä todistetaan, että hän elää. Ja periaatteessa jokainen, joka haluaa, voi kävellä haudalle katsomaan, että onko se edelleen tyhjä. Ja opetuslapset perustaa sitten kristillisen kirkon ja ne ottaa kokoontumispäiväkseen viikon ensimmäisen päivän sunnuntain sapatin sijasta, joka oli siis ikään kuin lauantaina, niin ne ottaa nyt sunnuntain tämmöiseksi kokoontumispäiväksi, koska silloin Jeesus nousi kuolleista. Ja tässä traditiossa, tässä valtavan toivon traditiossa me elämme tänäkin päivänä kristittyinä. Me uskomme Jeesukseen Kristukseen, että hän on ylösnoussut ja elävä. Niin me olemme tässä samassa traditiossa jopa niin tarkasti, että mekin kokoonnumme sunnuntai-aamuisin Jumalan palveluksen tai sunnuntai-päivällä, jolloin kerrotaan, että Jeesus oli noussut kuolleista. Silloin me kokoonnumme ja pidämme kiinni tästä pitkästä traditiosta, jonka tuloksena me olemme tässä edelleen julistamassa. Sitten vielä yksi tämmöinen historiallinen tosiasia, että Jaakob, Jeesuksen aikaisemmin skeptinen veli, kääntyy, kun hän uskoo nähneensä ylösnouseen Jeesuksen. Kuinka paljon tarvitaan, että joku uskoo, että hänen oma veljensä on maailman Herra ja kuningas Messias? Hyvin paljon tarvitaan. Jaakob sai kaiken todistuksen, mitä hän siihen tarvitsi. Ja Saul, josta tuli Paavali, se vainoja, hän kääntyi, kun hän kohtasi ylösnouseen Jeesuksen Damaskon tiellä. Ja siitä lähtien läpi tämän 2000-vuotisen kristillisen historian ihmiset ovat kohdanneet ylösnouseen Jeesuksen Kristuksen ja ovat kääntyneet hänen seuraajikseen. No nämä tosiasiat on olemassa, mutta nyt tutkijat sanovat, että me emme itse asiassa tarvitse edes kaikkia näitä 12. Meille riittää 4 tosiasiaa. Ensinnäkin se, että me tiedämme, että Jeesus eli, ristinaulittiin ja ristinaulitsemisen jälkeen jo se farametialainen hautasi Jeesuksen henkilökohtaiseen hautansa. Eli Jeesus on elänyt, kuollut ja haudattu. Se on ensimmäinen kalliofakta. Toinen, ristinaulitsemista seuraavana sunnuntaina ryhmä Jeesuksen naisseuraaja löysi hänen hautansa tyhjänä. Miksi kannattaa huomauttaa, että se on naisseuraaja? Koska siihen aikaan
naisen todistus ei ollut yhtä vahva kuin miehen todistus. Ja nyt jos ne olisi keksinyt tämän kertomuksen, niin vihoviimeinen juttu olisi ollut laittaa naiset sinne todistamaan tästä. Mutta he laittoivat naiset todistamaan siitä. Ja koska se tapahtui niin, koska ne yksinkertaisesti olivat ensimmäisinä siellä haudalla. Ja nyt siis vielä kolmantena seuraa, että useissa toisistaan riippumattomissa tilanteissa eri ihmiset ja ihmisryhmät näkevät Jeesuksen hänen kuolemansa jälkeen ja hän näyttäytyy heille elossa. Siis ryhmissä, miehiä, naisia, eri ikäisiä, eri puolilla, kaikki saavat sen saman henkilökohtaisen kohtaamisen ylösnouseen Jeesuksen kanssa. Heidän elämänsä muuttuu ja ovat valmiita todistamaan. Nyt ei ole enää vain se ylösnousemuksen ydintodistajajoukko, vaan on isompi joukko ihmisiä, jotka ovat kohdanneet Jeesuksen. Sadat ihmiset ovat kohdanneet hänet ja Paavali puhuu sitä 500 joukosta, joka on kohdannut Jeesuksen. Ja nämä faktat ja vielä se, että opetuslapset saivat tämmöisen ylösnousemususkon, alkuperäiset opetukset alkoivat vastoin odotuksia uskoa Jeesuksen nousseen kuolleista. Miten niin vastoin odotuksia? Eikö Jeesus ollut luvannut tätä? Kyllä, mutta he olivat niin epäuskoisia, epäiliviä, että vieläpä jopa hänen ylösnousemuksensa jälkeenkin he epäilivät sitä, että onko se nyt todella tapahtunut. Ja joku Tuomaan tapainen opetuslapsi tarvitsi sitä, että Jeesus sanoi, laita kätesi minun haavoihini, katso, että tässä minä todella olen. Ja vasta sitten hän sanoi minun Herrani ja minun Jumalani. Mutta Jeesus antoi siis opetuslapsille tarpeeksi hyvät perusteet ja syyt uskoa ja jopa olla valmiita kärsimään hänen edestään. Tämä on se lähtökohta, mikä meillä on. Nämä neljä tosiasiaa, hautaaminen, tyhjä hauta, ylösnouseen ilmestykset ja opetuslasten usko ja julistus, ne todistavat sen, että tämä on totta ja tämä on tapahtunut ja se todistus jatkuu tähän päivään asti. Ja me voimme saada omakohtaisen varmuuden myös uskosta Kristukseen pyhässä hengessä, kun me lähdemme seuraamaan häntä ja otamme hänet vastaan omana vapahtajana. Ja nyt Paavali sanoo, että niin kuin kaikki kuolee Aadamissa, kaikki tehdään eläviksi Kristuksen, kaikki tulee nouseen kuolleista. Mutta jokainen vuorollaan. Ensin Kristus nousi, sitten kun Kristus palaa, niin hänen omansa nousee. Sitten tulee loppu, kun hän antaa valtakunnan Jumalan ja Isän haltuun kukistettuaan kaiken hallituksen, kaiken vallan ja voiman. Sillä hänen pitää hallitsemaan siihen asti, kun hän on pannut kaikki viholliset jalkojensa alle. Vihollisista viimeisenä kukistetaan kuolema, sillä kaikki hän on alistanut hänen jalkonsa alle. Mutta kun hän sanoo, kaikki on alistettu, niin ei tietenkään ole alistettu se, joka on alistanut kaikki hänen allensa. Ja kun kaikki on alistettu pojan valtaan, silloin itse poikakin alistetaan sen valtaan, joka on alistanut hänen valtansa kaiken, että Jumala olisi kaikki kaikessa. Miksi tämä on niin tärkeä meille? Paavali jatkaa ja selittää, että mitä muutoin ne, jotka kastattavat itsensä kuolleiden puolesta, sillä saavat aikaan? Tämä on mystinen sanonta. Me oikein tiedä, mikä tämä kaste kuolleiden puolesta oli. Mutta me tiedämme, että jos kuolleet ei herää, miksi nämä sitten kastattavat itsensä heidän puolestaan? Miksi mekään antaudumme joka hetki vaaraan? Paavali taas palaa siihen, että tämä on niin tärkeä, tämä on niin ydin totuus, tämä on niin kalliopohja, että jos tämä ei ole totta, niin miksi ihmeessä me otamme riskejä. Miksi kansanlähetys on tehnyt koko työnsä, koko historiansa ajan ja meillä on marttyyrejä, jotka ovat kuolleet, kun he olivat kertomassa Kristuksesta ja palvelemassa ihmisiä hänen nimessään. Ja Paavali sanoi, joka päivä minä olen kuoleman kidassa, niin totta kuin te veljet olette minun kerskaukseni Kristuksessa Jeesuksessa meidän Herrassamme. Ja hän vielä jatkaa, että jos mä vaan niin kuin ihmisten tavoin olisin taistellut petojen kanssa Efesossa, mitä hyötyä meille siitä on? Jos kuolleet ei herää, niin syökäämme ja juokaamme, sillä huomenna me kuolemme. Paavali avaa ikään kuin kaksi tietä tässä. Joko Jeesus on kuollut ja silloin kannattaa elää hänelle. Kannattaa koko elämänsä elää hänelle ja mennä
iankaikkisuuteen hänen kanssaan. Tämä on se valtava kristillinen toivo. Mutta jos tämä ei ole totta, niin syö ja juo ja elä miten haluat, sillä ei ole mitään muuta konkreettista odotettavaa kuin kuolema. Olen joskus kuvannut tätä näin, että kuvittelet, että sä oot lentokoneessa Atlantin yläpuolella. Kapteeni ilmoittaa, tilanne on se, että me emme pysty laskeutumaan. Me tulemme kaikki kuolemaan. Mutta sitten hän sanoo, mutta hyvä uutinen on se, että meillä on vielä 2 tuntia polttoainetta jäljellä, voimme lennellä täällä. Kuinka hyvä uutinen se on? Ja meille sanotaan tänä päivänä, ja siitä ei ole tarpeeksi keskustelua ollut tässä yhteiskunnassa, että kelpaako se yhteiskunnassa pohjaksi. Meille sanotaan, että uskonto pois, kristillinen usko, tämä toivo pois, perustetaan kaikki siihen, että me vaan kerran kuolemme. Perustetaan kaikki ateismille. Mutta kuinka voi elää, kun on tietoinen, että tämä kone on menossa alas? Kuinka paljon sinä pystyt nauttimaan niistä 2 tunnista tai 20 vuodesta tai 80 vuodesta, jos kaikki päättyy vain kuolemaan ja merkityksettömyyteen ja tyhjiin raukeamiseen? Ja tämän keskelle kuin pommi räjähtää se uutinen, että Jeesus on kuolleista noussut. Hän on oikeasti ylös noussut ja me tulemme sen takia nousemaan myös kuolleista. Ja nyt Paavali oikein kehottaa tässä tämän tekstin lopussa, että älkää nyt eksykö. Jos te unohdatte tämän Jeesuksen ylösnousemuksen, tämän kristillisen uskon ydinsanoman, niin huono seura, hyvät tavat turmelle, raitistukaa oikealla tavalla. Älkää tehkö syntiä, sillä niitä on, joilla ei ole mitään tietoa Jumalasta, teidän häpeäksenne minä tämän sanon. Paavali siis sanoi, että hei, herätkää nyt, ymmärtäkää, että jos Jeesus on noussut kuolleista, niin se on tärkein uutinen tässä maailman kaikkeudessa. Tässä meidän koko tämän maapallon historiassa ei ole koskaan niin tärkeää uutista ollut, koska se mullistaa koko elämän, koska silloin se tarkoittaa sitä, että mekin tulemme nousemaan kuolleista. Ja viimeiset minuutit tästä omasta opetuksesta haluankin muistuttaa siitä, että mitä siitä oikein seuraa, kun puhumme tästä ylösnousemuksesta, Kristuksen ylösnousemuksesta. Nyt pitää muistaa nimittäin se, että me puhumme konkreettisesta ruumiillisesta ylösnousemusta. Yksi maailman johtavia ylösnousemustutkija, joka kävi Raamattuopistollakin tässä hiljattain, N.T. Wright kirjoittaa, ylösnousemus merkitsi uutta ruumiillista elämää, joka seurasi kuoleman jälkeistä elämää, mitä tahansa se pitikään sisällään. Ylösnousemus määritelmänsä mukaisesti ei tarkoittanut välittömästi kuoleman jälkeen koettavaa olemassaoloa. Ylösnousemus, anastasis sana johdannaisinen sana, ei missään muinaisessa maailmassa käytetty kuvauksena ei-ruumiillisesta elämästä kuoleman jälkeen. Ei puhuta mistään hengellisestä kuolleiden heräämisestä ainoastaan, jostain semmoisesta utuisesta, mystisestä, vaan puhutaan konkreettisesta kuolleen herättämisestä, ruumiin ylösnousemuksesta. Me tiedämme, että Jeesuksen ylösnousemus oli ruumiillinen useasta syystä. Hauta oli tyhjä, Jeesusta saattoi hänen kuolemansa jälkeen ja ylösnousemuksensa jälkeen koskettaa. Jeesuksella oli lihaa ja luita. Jeesus söi useita kertoja ylösnousemuksensa jälkeen opetuslastensa kanssa. Hänen ylösnousemusruumissaan oli haavat edelleen olemassa. Jeesuksen ylösnousemusruumis oli tunnistettavissa, se oli nähtävissä ja kuultavissa. Siis Uuden testamentin kirjoittajat eivät voisi nähdä enempää vaivaa ja eivät voisi tarkemmin avata tätä asiaa. He vääntävät niin sanotusti rautalangasta sen, että tässä puhutaan nyt konkreettisesta ruumillisesta ylösnousemuksesta. Ja jos näin on, niin mitä siitä seuraa? Siitä seuraa useampi asia. Ensinnäkin se merkitsee, että Jumala on 100% varmasti olemassa, koska vain Jumala voi herättää kuolleen. Vain Jumala voi luoda koko tämän maailman.
Mutta jos täällä maailmassa joku kuolee ja pysyy kuolleena, ja sitten hänet herätetään kuolleesta, niin se on Jumalan teko. Siihen ei kukaan muu pysty. Toiseksi Jeesus oli oikeassa oman identiteettinsä suhteen. Joskus sanotaan näin, että emme voida tietää iankaikkisesta elämästä, mitä ei sieltä ole kukaan tullut takaisin kertomaan. On tullut. Jeesus Kristus on tullut takaisin kertomaan. Hänen todistuksensa on 100-prosenttisen varma, koska hän osoitti olevansa aito Messias heräämällä kuolleista. Ja hän oli siis oikeassa, kun hän sanoi olevansa ainoa tie isän tykö ja kun hän sanoi olevansa isän luota tullut. Ja Jeesus opettaa Jumalan arvovallalla kaikki Jeesuksen opetukset ja hänen valtuuttamiensa apostolien opetukset. Eli koko Uusi testamentti saa arvovaltansa siitä, että sen takeena on Jeesuksen Kristuksen ylösnousemus. Kun Jeesus nousi kuolesta ja lähettää lapset apostolinsa saarnaamaan, hän valtuuttaa heidät puhumaan hänen puolestaan. Se vahvistaa myös sen, että ristin kuolema oli myös meidän syntiemme sovitus. Jumala allekirjoitti Jeesuksen sovitustyön herättämällä hänet kuolleista. Sitten vielä on mahdollista elää yhteydessä ylösnouseeseen Jeesukseen, koska hän on noussut kuolleista. Ja Jeesuksen voi kohdata tänäkin päivänä. Hän voi vaikuttaa maailmassa sanansa kautta, koska hän on aidosti noussut kuolleista. Ja sitten se, minkä haluan tänään alleviivata tähän lopuksi. Mekin tulemme nousemaan kuolleista ruumiillisesti. Jeesus nousi kuolleista ruumiillisesti. Se on tae siitä, että kaikki tulevat nousemaan. Toiset iankaikkisen kadotuksen, toiset iankaikkisen elämän riippuu siitä, mikä heidän suhteensa on ollut Jeesukseen, Kristukseen. Mutta kaikki nousevat kuolleista. Mekin tulemme nousemaan kuolleista. Siis tässä on kristitylle aivan valtava uutinen. Sinä elät jo nyt iankaikkista elämää. Kun me puhumme tästä kristityn toivosta, niin se on joskus, kun kuulee sanottavan, että niin kristinuskon sanoma on toivo, niin sitten haluaa kysyä, että mikä se on? Kerro minulle, mikä se toivo on. Se toivo on tämä. Tämä on se toivo. Että Jeesus nousi kirjaimellisesti kolmantena päivänä ruumillisesti kuolleista ja hänen arvovallallaan meidätkin herätetään kuolleista ja me saamme elää iankaikkisesti. Se on kristillinen toivo. Emme me tiedä, tuleeko maailma pahemmaksi vai paremmaksi. Todennäköisesti pahemmaksi. Mikä sitä vielä odottaa? Olemme juuri käyneet raskaan ajan läpi tämän koronaviruksen kanssa, mutta tämä oli vielä lievä virus. On kaikenlaista mahdollista, mitä voi tapahtua. Me emme voi antaa valhetoiveita ihmisille, että kaikki tulee menemään hyvin. Ei välttämättä tule menemään, mutta kaikki herätetään kuolleista. Ja ne, jotka uskovat Jeesukseen, herätetään iankaikkiseen elämään hänen kanssaan. Siinä on toivo, joka totaalisesti mullistaa elämän. Se on vahvempi kuin mikään, mikä meitä voi tulla elämässä vastaan. Se on sitä Jumalan rakkautta, joka on kuolemaa väkevämpi, niin kuin Raamattu todistaa. Ja vielä viimeisenä, tämä ylösnousemus juuri takaa sen, että Jeesuksen paluukin on mahdollinen. Jos hän olisi jäänyt hautansa, ei hän voi tulla taivasta silloin takaisin, mutta koska hän nousi kuolleista ja astui ylös taivasin, hän on sieltä tuleva ja me elämme tässä toivossa. Kristitty elää kahden massiivisen historiallisen tapahtuman, merkitykseltään massiivisen tapahtuman välissä. Jeesuksen kuolema, jolloin kaikki sinun syntisi sovitettiin, että saat tänäänkin uskoa niin Jeesuksen nimessä ja veressä anteeksi. Ja Jeesuksen toisen tulemuksen, jolloin sinutkin herätetään kuolleista, saat nähdä hänet kasvoista kasvoja ja elää hänen kanssaan iankaikkisesti. Kristittyä leimailema kaksi tosiaan. Toinen on menneisyydessä, syntien sovitus. Toinen on tulevaisuudessa Jeesuksen tulemus. Ja me elämme tässä välissä lyhyen ajan tällä maapallolla. Ja meidän kannattaa elää se elämä mahdollisimman 100-prosenttisesti Jeesukselle, Kristukselle. Amen.
Kiitos Leif tästä rohkaisevasta opetuksesta. Meillä on toivo siinä, että Jeesus on valmistanut meille tien taivaaseen ja sitä kohti saadaan olla käymässä. Sulla on tuossa kello 10.30 kanava, jossa te käsittelette aihetta rohkeasti kristitty. Ja itse ajattelin jo tätä opetusta kuunnellessa, että tämän opetuksenkin kautta sai rohkeutta elää kristittynä. Mutta me tarvitaan myös arjessa asioita, jotka rohkaisee meitä ja pitää meitä oikealla tiellä. Ja varmasti yksi tärkeimmistä asioista on lukea Raamattua, mutta mitä muuta voisi lukea? Olet Leif kirjoittanut myös useita kirjoja, joista aika moni on loppuun myyty, mutta niitä voi etsiä divareista ja kirjastoista. Mutta Raamatun punainen lanka on kirja, jota ilmeisesti on tälläkin hetkellä saatavilla. Kerro Leif, miksi kannattaa lukea kristillistä hengellistä kirjallisuutta? No, tuo kirja on kirjoitettu avuksi, että kun Raamattu on tosi paksu kirja, 66 kirjaa yhteensä siinä Raamatussa, niin että mikä siinä on se juoni? Ja tuon kirjan avulla aika moni on kertonut saaneensa apua siihen, että ne ymmärtää, että tämä on se juoni, joka alkaa alusta ja loppuu sitten Raamatun loppuun. Ja se on yksi hyvä syy lukea tuota kirjaa, että saisi semmoisen kokonaisnäkemyksen siitä, että mistä Raamatussa on kysymys. Ei se toki korvaa Raamatun itsensä lukemista, joka on Jumalan sanaa, mutta se auttaa ehkä saamaan niin kuin otteen siitä, että mikä tässä on tämä juoni. Nythän me joudumme koko ajan kaiken maailman informaation kohteeksi ja meidän on hyvin tärkeää myöskin pitää huolta itse. Kuka muu ei sitä tee. Meidän on itse jokaisen pidettävä huolta, että me saamme myös semmoista hyvää ruokaa ja luemme hyviä kirjoja. Kyllä. Nämä kansanlähetyspäivien raamattuopetukset ja hyvät kirjat on hyvä apu oman hengellisen elämään. Sitten on joka viikko ilmestyvä lehti, joka myös tukee meidän hengellistä elämää, eli Uusitie-lehti. Mun pitää vähän ottaa noin. Uusitie-lehti ilmestyy joka viikko ja oot sen päätoimittaja. Mitä Uusitie-lehti sisältää? No, Uusitie, meillä on kolme iskulausetta. Raamattu, herätys ja lähetys. Raamattu, opetusta annamme koko ajan. Ja jokainen lehti melkein sisältää, ja käytännössä jokainen lehti sisältää jotain raamattuopetusta. Sitten me kerromme herätyksistä, yksilöiden uskoon tulosta ja miten he ovat kohdanneet Kristuksen. Ja sitten myöskin maailmanlaajasti lähetystyöstä haastamme siihen, kerromme mitä siinä tapahtuu, haastattelemme lähetystyöntekijöitä ja silleen pysyy niin kuin ajantasalla sen kanssa, että mitä tapahtuu. Kyllä, ja Uusitie-lehden mukana aina välillä ilmestyy sitten tämmöinen ilon aika -erikoisnumero, ja tämä on oiva väline myös evankeliumin kertomiseen ei-uskoville ystäville, eikö niin? Kyllä, monet on tilannut tämän. Tämä on semmoinen siis, jossa me vaan kerrotaan evankeliumi. Me ei siinä oteta kantaa vasemmalle eikä oikealle mihinkään muuhun kuin, että evankeliumin totta ja haastattelemme ihmisiä, joille se merkitsee hyvin paljon. Ja jotkut tekee niin, että ne ostaa tuota ison nipun ja jakaa koko ympäristönsä, asuinpaikkakuntansa postilaatikoihin ja antaa ihmisille. Ja meillä on todisteita siitä, että se on merkinnyt hyvin paljon ihmisille, antanut sysäyksen jopa uskoon tuloon. Jos seurasitte eilen yhtä studiokeskustelua, niin siellä oli kysymys siitä, että miksi kristityt jotenkin niin vähän toteuttaa sitä lähetyskäskyä. Niin ajattelen, että tässä on hyvä tämmöinen käytännöllinen vinkki, että jos ei tiedä oikein, että miten sitä evankeliumia voisi kertoa lähimmilleen, niin tilaa näitä ilonaikalehtiä. Tämä on ihan tuore numero, joka mulla tässä on kädessä. Ja anna niitä ystäville ja läheisille, jotka ei vielä tunne Jeesusta, niin se on yksi tapa olla mukana tässä lähetystyössä. Seuraavaksi saadaankin katsoa video siitä, mitä Uusitie-lehti voi tehdä ihmisen elämässä ja sen jälkeen kurkata evankelioimistyöhön maahanmuuttajille. Uusitie on mulle sellainen ajankohtainen lehti, jonka kautta mä saan ajankohtaisesti seurata, että mitä Jumala tekee täällä Suomessa ja maailmalla. Me tilattiin mun sisaruksille heidän perheille Uusitie-lehti joululahjaksi ja ei edes osattu arvata, kun se tilattiin, että kuin merkittävä asia se tulisi heille olemaan. Hän sanoi, että
nyt hän ymmärtää, että Jumala toimii tässä ajassa. Ja laajeni se ymmärrys siitä, että millaista on elää kristittynä. Mä uskon, että Uusi Tie-lehti voi muuttaa ihmisen elämän todella ja se, että mitä hän ajattelee, että kuka Jumala on. Mä luen Uusi Tie-lehteä usein junassa tai bussissa ja sitten yleensä mä jätän sen sinne bussiin tai junaan ja uskoisin, että aika moni muukin on sitten tutustunut siihen lehteen sen kautta. Tämä on mulle ollut tosi luonteva tapa kertoa Jeesuksesta. Tabii Müjde'yi tanımadan önce ben yani öyle bir çevreden, öyle bir ortamdan geliyiz. Hani orada çok batıl inançlar, yani böyle Müslüman kökeninden gelen birçok insanlar vardı ve yani hayatımız bu şekilde geçirdi batıl inançlarla. İmansız olarak tabii dediğim gibi nasıl etkilendi, birçok batıl inançlar vardı. Yani örneğin inanırdık ki kara kedi önünden geçtiğinde yani uğursuzluk getirir. Yani bunun gibi şeyler bizi bayağı bir etkilemişti ve içine almıştı. Rabbe hamdolsun ki müjdeyi işitebildik, duyabildik. Çünkü yaşadığımız ortamda kötü olan yani bizi bir şekilde tutsak etmişti. Zihinlerimiz olsun, yüreklerimiz olsun kararttırmıştı. Ve birçok batıl inançlar olsun, Müslümanlık gelen bazı gelenekler, görenekler olsun, onların hepsi düştü, gitti. Jeesus kosketti İsmailin elämää merkittävällä tavalla jo hänen ollessaan nuori poika. Nykyään hän asuu perheineen Saksassa, toimien siellä saarnamiehenä oman päivätyönsä ohessa. Kaikilla ei kuitenkaan ole mahdollisuutta oppia tuntemaan Jeesusta İsmailin tavoin. Tiesitkö, että tänä päivänä edelleen jopa 41,7% koko maapallon väkiluvusta on tavoittamaton ja elää ilman mahdollisuutta kuulla evankeliumia. Se on melkein puolet maapallon väkiluvusta. Tavoittamattomalla kansalla tarkoitetaan ihmisryhmää, josta alle 1% on kristittyjä. Heidän keskellään ei ole kasvavaa seurakuntaa, heillä ei ole mahdollisuutta kuulla evankeliumia, eikä heidän kielelleen ehkä ole vielä käännetty Raamattua tai mitään kristillistä materiaalia. Yksi kansanlähetyksen tärkeimmistä tehtävistä on viedä sanoma Jeesuksesta juuri näille ihmisille. İsa Mesih bir kardeş aracılığına demek İsa Mesih'i bana tanıttırdı ve beni davet etti kiliseye. Ondan sonra kiliseye gittiğimizde yani ben çok utanırdım Mesih'im anlısı olmaya. Ve önümdeki pastörü demek normal şekilde vaaz ederken birden bana bir görüntü geldi ki o bütün yüzü değişti ve onu böyle bir beyaz elbise içinde gördüm. Buradan böyle altınlı falandı, saçları uzamıştı ve orada bana sanki Rab yüreğime konuştu ki işte bu benim ve benim yolum gerçektir ve doğrudur. Ben insanlara yaşam veriyorum. Hani öyle ve ben ondan sonra yarım saat kendime gelemedim ve yüreğimde eminleştim ki gerçekten Mesih'in yolu, yol gerçek ve yaşamdır diye. Evankeliumi tavoitti bulgarialaisen Nurhanin ja nykyään hän palvelee Saksassa seurakunnan musiikkivastaavana. Suuri osa tavoittamattomista kansoista asuu 10-40 ikkunassa. Se on lähetystyöntekijöiden termi maantieteelliselle alueelle,
jonka muodostaa 10 sekä 40 asteen leveyspiiri. Näiden leveyspiirien muodostama ikkuna sisältää 68 valtiota Pohjois-Afrikasta Lähi-Itään ja aina Keski-Aasiaan saakka. Valtaosa 1040 ikkunan ihmisistä elää toivottomissa olosuhteissa, kuten sotien, köyhyyden, korruption, vainojen, väkivallan, seksuaalisen orjuuden tai pakkotyön uhreina. Moni heistä on joutunut viime vuosikymmenten aikana jättämään kotiseutunsa paremman elämän toivossa tai pakosta. Eurooppaan virtaa maahanmuuttajia ja pakolaisia näistä maista. Tämä on aukaissut kristityille uuden mahdollisuuden päästä kohtaamaan näitä ihmisiä. Niin, tahdon kiittää myös Leif Nummelaa tästä erittäin lohduttavasta ja rohkaisevasta raamattuopetuksesta. Aivan mahtava asia, että meillä on tämmöinen toivo olemassa. Elämä ei ole kaikki tässä, vaan jatkuu vielä tämänkin elämän jälkeen iankaikkisesti. Ja siitä toivosta me saadaan tänäänkin olla osallisia. Kohta Housebandi esittää laulun, jonka aikana on mahdollisuus lahjoittaa kansanlähetyksen työlle. Ruudussa näkyy ne eri lahjoitusmahdollisuudet. On eri tapoja siis lahjoittaa. Ja tämän laulun jälkeen lähetys sitten siirtyy tuonne studioon, jossa muun muassa kerrotaan tulevista kanavista, eli meillä on tänään 2 kertaa kanavat, 10.30 ja kello 15, mutta niistä tarkemmin sitten tuolla studiossa. Eli seuraavan laulun aikana on mahdollisuus lahjoittaa. Olkaa hyvä, Housebandi. Joo, laulakaa mukana. Tämä on kiitos, kun saan tässä olla. Eli elämä on nyt viisikielisestä 150. Kiitos, kun saan tässä olla. Kiitos, kun saan levähtää. Kiitos, kun saan voimaa jollaan opetella elämään. Halleluja, halleluja, halleluja. Huomisesta en mä tiedä, esirippu eteen jää. Minne aikonetkin viedä, tänään tahdon ylistää. Halleluja, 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 halleluja. Emme pelkää pahan ansaa, emme
ne pelkää kuolemaa. Olemme valittua kansaa, joka aina elää saa. Halleluja. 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 Valo pimeyttä voittaa. Luomakunta odottaa. Pian uusi päivä koittaa. Täynnä Herran kunniaa. Halleluja. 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 Tervetuloa tänne studioon takaisin äskeisen Toivon evankeliumi-tilaisuuden jälkeen. Itseäni puhutteli raamattuopetuksessa se, miten Leif kuvasi, kuinka ruumiin ylösnousemus tulee olemaan konkreettinen asia. Ja samalla lailla kuin Jeesuksen ruumiin ylösnousemus oli konkreettinen, niin samalla lailla meilläkin toivo tulevasta elämästä ei ole jokin semmoisen utuisen asian epämääräinen toivo, vaan jotain semmoista kokonaisvaltaista. Ja se ehkä hienolla tavalla myöskin kuvaa tätä, miten Jumala on sekä materiaan että hengen puolen molemmat luonut, ja molemmat ovat arvokkaita. Tässä studiossa katsomme seuraavaksi, mitä kanavia on luvassa, ja haluaisitko Tuulia niistä meille kertoa? Joo, eli meillähän on tosiaan kanavia kahteen kertaan tämän päivän aikana. Eli ensimmäistä alkaa tuossa vähän reilun vartin päästä, eli 10.30, ja toiset on sitten 3 iltapäivällä. Eli nyt tässä 10.30 alkavassa hetkessä on 2 Teamsin välityksellä olevaa kanavaa, jotka on parisuhdekanava ja Israel-kanava. Ja näihin tosiaan löydät tie sillä tavalla, että kun laitat nettihakukenttään, että kansanlähetyspäivät.fi, ja sieltä löytyy sitten juhlaohjelma, niin sieltä löydät linkit tämän lauantaipäivän kohdalta ja oikean kellonajan kohdalta, niin sinne niihin kanaviin, eli parisuhdekanava ja Israel-kanava löytyy sieltä Teamsin kautta. Toisen kerran on sitten 3 ne kanavat, ja silloin on 6 kanavaa, joista 2 on näitä parisuhde- ja Israel-kanavat. Eli parisuhde- ja Israel-kanava menee 2 kertaa tämän päivän aikana. Ja sitten siellä on myös 4 muuta kanavaa, ja niihin kanssa samalla tavalla löytyy sitten Teams-linkit sieltä juhlaohjelmasta. Mutta 10.30 päälavalla alkaa myös tämmöinen keskustelukanava, kun Rohkeasti kristitty, missä on sitten Timo Soini, Leif Nummela ja Jouko Talonen, ja se vaikuttaa kyllä kans tosi mielenkiintoiselta. Ja sen otsikkona on Rohkeasti kristitty. Mä voisin Tuulia kysyä sulta, että mitä sulle merkitsee olla rohkeasti kristitty, tai se ajatus siitä, että meidät on kutsuttu olemaan rohkeasti kristittyjä. No kyllä siihen varmasti liittyy paljon se, että
mitä Raamatussakin sanotaan, että minä en häpeä julistaa evankeliumia. Ja ehkä myös sellainen, että meidän yhteiskunta on muuttunut aika paljon siitä, että moni asia on ristiriidassa Raamatun sanan kanssa, millaisia ideologioita esimerkiksi ajetaan tänä päivänä. Ja jotenkin musta tuntuu, että se välillä vaatii tosi paljon rohkeutta myös sanoa, että mä oon tästä asiasta eri mieltä ja Raamattu opettaa näin ja mä uskon siihen, että Raamattu on Jumalan sanaa ja että meidän tulee elää sen mukaan. Ja et se on varmasti sellainen niin kuin Raamattu ja Jumalan sanan takana seisominen ja pysyminen, niin se on sitä, tai se kuva mulle ainakin tulee niin kuin ensimmäisenä, jos mä mietin, millaista me ollaan rohkeasti kristitty, mutta niin kuin sanoin, niin se ei aina välttämättä ole niin helppoa. Ja välillä tuntuu, että on helppo kertoa evankeliumia ihmisille, joita ei niin tunne. Mutta sitten kaikista läheisimmille ihmisille ja ystäville se voikin olla aika hankalaa. Niin sanotaanko, että jos mä ajattelen itseäni ja teemaa rohkeasti kristitty, niin kyllä siihen myös tosi vahvasti liittyy sitten Jeesuksen armo. Ja sellainen, että siinäkin asiassa mä joudun ja saan tukeutua Jeesukseen ja hänen armoonsa, koska ei musta siihen yksin olisi, vaan että kyllä se kaikki, kun me voidaan toimia rohkeasti kristittyinä, niin se on Jumalan armoa ja semmoista, että kun me luotetaan häneen, luottamusta Jeesukseen, luottamusta Jumalan sanaan, siinä se on. Entäs sulle, mitä ajatuksia tästä rohkeasti kristitty teemasta herää? Joo, mä pidin siitä, miten sanoit, että myös tässä ihan lähellä, lähipiirissä ja joskus tuota vielä enemmänkin lähipiirissä voi vaatia rohkeutta. Ehkä helposti me saatetaan ajatella rohkeasti kristitty, että se on tavallaan just siellä kaukaisessa, kun on mahdollisimman suuri tilanne, paljon ihmisiä paikalla ja semmoisessa julkisessa tilanteessa, julkisissa kanavissa, mutta ajattelen kyllä kanssa, että se on ihan niin kuin siinä arkielämänkin tilanteissa on paljon sitä, että tarvitsee olla tarvitsee rohkeutta ja näin. Ehkä itse mietin, että rohkeasti kristitty, niin no ihan samalla lailla kuin säkin sanoit, että jollain lailla Jumalan sanasta sen takana olemista ja voi se, itsellä oli myös tämmöinen niin kuin ilmaus mielessä kuin, että Jeesuksen tunnustamista eri tilanteissa, oli se sitten sanoin tai teoin, että se voi olla sitten tosiaan vaikka sanoin niin, tai ihan sitä, että tunnustaa, että on kristitty, ja sitten myöskin tavallaan, jos jossain keskustelussa vaikka aukeaa joku mahdollisuus ottaa hengellisiä asioita niin kuin hyvällä tavalla esille, niin sitten tavallaan uskaltaa siihen tarttua. Jollain lailla se rohkeus varmaan liittyy aina tämmöiseen niin kuin oletuksesta poikkeamiseen, että oli se sitten tosiaan sanoissa tai teoissa. Teoissa se puolestaan voi sitten, ajattelisin, että se voi olla vaikka sitä, että ei lähde mukaan johonkin, sanotaan vaikka pahan puhumiseen jostain ihmisestä, vaan ehkä päinvastoin osoittaa ystävällisyyttä. Ja siinähän ei niin kuin välttämättä mitenkään suoraan kaikille sanota, ei välttämättä suullisesti puhuta siinä Jeesuksesta, mutta se on rohkeasti kristittynä elämistä myös, ajattelisin näin. Kyllä, ja varmasti jollain tavalla semmoinen niin kuin valtavirrassa vastaan tuleminen on semmoinen, mikä ehkä niin kuin helposti myös huomataan, ja silloin niin kuin sen, että minä olen kristitty, ei tarvitsekaan olla sen ensimmäisen niin kuin lainin tai jotenkin semmoisen ulostulon, vaan sen, että me voidaan näyttää sillä, että me toimitaan eri tavalla. Ja se yleensä herättää myös ihmisissä mielenkiintoa ja sitä, että miten sä uskallat toimia noin tai miksi sä ajattelet noin. Ja silloin yleensä se avaa myös niitä paikkoja kertoa sitten Jeesuksesta. Mutta se on ihan totta, että meidän teot kyllä puhuu varmasti yhtä lailla kuin sanat. Kyllä joo, ja se voi valmistaa varmasti monella lailla. Niin kuin, varsinkin jos rakkautta pystyy osoittamaan, niin valmistaa tosiaan toisen sydäntä myöskin sitten sille suulliselle todistukselle. Juuri joo, näin. Eri tilanteissa sitten menee eri lailla, tuleeko sanat vai teot edellä vai mikä on se tilanne. Joo, me mielellään haluttaisiin kuulla myös teiltä, arvon katsojat, että mitä teille merkitsee olla rohkeasti kristittyjä.
ja mitä se ajatus merkitsee. Ja ruudulle saadaan tässä juuri studion WhatsApp-numero, niin siihen voi lähettää kertaa sen tässä myöskin suullisesti, eli 044-4477-872. Eli 044-4477-872. Ja tosiaan voi lähettää jonkun lyhyen ajatuksen, jonkun kertomuksenkin niitä sitten seuraavassa studiopätkässä, missä Sanna ja Toni on, tai sitten jossakin kohden muuten, niin on ajatus, että voidaan ottaa esille. Ja myös tähän numeroon voi lähettää näiden tarinoiden tai ajatusten lisäksi kysymyksiä, mitä haluaisit kysyä Timo Soinilta tai Leif Nummelalta tai Samuli Virtaselta. He tulevat noiden kanavien jälkeisen studioon sitten Sannan ja Tonin kanssa istumaan ja juttelemaan. Niin voi myös heille esittää kysymyksiä ja haluammekin rohkaista esittämään myös heille kysymyksiä tähän WhatsApp-numeroon. Joo, ja mielestäni tämä on erityisen hieno mahdollisuus, jota ei välttämättä ole myöskään aina, niin kuin vaikka oltaisiin kansanlähetyspäivät ihan tälleen kasvokkainkin, niin voi olla, että on mahtavia opetuksia ja hienoja puheenvuoroja, mutta sitten välttämättä ei tule sitä mahdollisuutta, että voisikin vielä esittää oman kysymyksen sille puhujalle. Ja sen takia me ollaan täällä studiossa, että siihen olisi mahdollisuus. Eli jos seuraavaksi aiot seurata sitä rohkeasti kristitty keskustelua, missä Timo Soini ja Leif Nummelakin on mukana, niin jos siitä herää yhtään mitään ajatuksia, tai oot vaikka kuunnellut tätä Itse ajattelijat-podcastia, missä Leif Nummela ja Timo Soini ja Samuli Virtanen on, niin lähetä ihmeessä kysymys liittyen sitten tuohon seuraavaan rohkeasti kristitty aiheeseen kanavaan tai sitten johonkin ihan muuhun, että nyt on loistava mahdollisuus kysyä. Semmoinen mahdollisuus, mikä ei aina ihan joka päivä ehkä tulekaan vastaan, vai mitä? Kyllä, joo, tässä vaikka sinänsä ollaan fyysisesti etäämpänä, niin sitten omalla tavallaan myös mahdollisuus päästä lähemmäksi tai tavallaan niin kuin näiden somekanavien tai sitten tällä lailla WhatsApp-kysymyksen kautta. Joo, mutta me kiitämme studiosta tältä erää, ja tosiaan puolelta tulee sitten kanavat, eli YouTube-lähetyksessä niin rohkeasti kristitty, ja sitten Teamsissa, joka löytyy sieltä nettisivujen kautta, linkit näihin kahteen muuhun kanavaan. Niin puolelta kanavat, ja toivotamme oikein hyviä kanavia. Kiitos.
No niin, saadaan taas laulaa yhdessä. Lauletaan vanha kunnon virsi Herraa hyvää kiittäkää, virsi 332. Herraa hyvää kiittäkää, iloiten ylistäkää, luodut kaikki laulakaa, Luojan suurta kunniaa. Pyhät suuret korkeat, työnsä on ja oikeat. Suuri Herra uutensa, maassa on ja taivaassa. Sydämestämme virsin lauluin psalttareen, harpuen huiluin kanteleen. Kaikki joissa henki on, kiittämään jo tulkoon. Herra hyvä riemulla, halleluja halulla. Tervetuloa seuraamaan tätä meidän paneelikeskustelua täällä studiossa. Mulla on vieraina kaksi ennestään tuttua miestä, politiikan moniottelija ja paljon kansainvälisesti ja Suomessa politiikkaa nähnyt ja kokenut. Timo Soini, tervetuloa. Kiitos ja hyvää huomenta koko Suomeen. Näin. Ja sitten juuri Helsingin yliopistosta professoriudesta eläköitynyt, mutta edelleen tietysti professori loppuun asti, Jouko Talonen, tervetuloa. Joo, lämmin kiitos. Meillä on aiheena rohkeasti kristitty tässä ajassa, ja tämä aika on muuttumassa valitettavasti aika negatiiviseen suuntaan suhteessa kristilliseen uskoon tällä hetkellä. Jos ajatellaan esimerkiksi EU:ta, niin juuri meillä on tuore päätös, Euroopan parlamentin tekemä, tietysti se pitää vielä jäsenmaiden sitten hyväksyä, toivottavasti kaikki eivät sitä ainakaan hyväksy, mutta päätös, jonka mukaan abortti nähdään ihmisoikeutena ja siitä kieltäytyminen, niin kuin esimerkiksi hoitohenkilökunnan puolta, ei ole sallittua. Timo Soini, sä olet ollut tässä asiassa grillattavana, sä oot ollut tässä asiassa melkein siinä kynnyksellä, että menetit ministerin postisi. Miltä tämmöinen uutinen kuulostaa sinulta? Onko se yllätys? Ikävä kyllä se ei ole yllätys, se kuulostaa tosi pahalta. Ja itsekin oli Euroopan parlamentin jäsen 2009-2011 ja kun katsoo tämän 10 vuoden kehityksen, niin se on kyllä surullinen, ja tuohon, mihinkä viittasit, tämä oman tunnon vapaus, niin sehän kävi meilläkin eduskunnassa tämän kansalaisaloitteen kautta vuonna 2015, ja Suomen eduskunta torjui sen oman tunnon vapauden aika suurella äänteenemmistöllä, mikä oli tietysti mulle järkytys ja pettymys silloin. Ja on vain hyvin harvat Euroopan unionin maat, jossa tätä ei ole suojattu. Suomi, Ruotsi ja Tsekki muistaakseni. Melkein kaikkialla on hoitohenkilökunnalla tämä oikeus ollut. Ja sitten jos me katsotaan Irlannissa, niin kansanäänestyksen kautta, niin tämä elämänpyhyys ja tämä, oliko se nyt 8. lisäys perustuslakiin, niin kumottiin 2018 ja siitä sitten
tavallaan alkoi tämä oma kiirastuleni tämän asian kanssa, niin kyllä tämä lähtee menemään eteenpäin. Ja jos me ajatellaan YK:n ihmisoikeuksien julistusta, niin oikeus elämään on ollut niin kuin perustavaa laatua oleva oikeus. Ja nyt niin kuin sanotaan, että oikeus niin kuin häveliästi sanottuna raskauden keskeyttämiseen, joka siis tarkoittaa alkavan olevan ihmisen elämän lopettamista. Siis aborttihan on tarina siitä, kuinka murhasta on tehty oikeus. Jos me katsotaan niin kuin historiallisesti katsoen, niin sikiön lähdettäminen oli Suomessakin niin kuin rikos. Tämä vauhti tuntuu kiihtyvän ja tämä on niin kuin hyvin militantti tämä ote. Ja jos mä ajattelen, että esimerkiksi Amnesty International, joka on ihmisoikeusjärjestö, niin se muutti noin vuosi sitten konseptiaan ja lähti niin kuin maailmanlaajuisesti ajamaan tätä niin kuin periaatetta, että abortti niin aikaisin kuin mahdollista, mutta niin myöhään kuin tarpeellista. Ja se on suoraan täältä niin kuin otettu tämä tuleva niin kuin omatahtoaloite, ja tätä viedään nyt maailmanlaajuisesti läpi ja pusketaan tätä agendaa myös Euroopan parlamentin kautta. On aika varma, että tämmöinen laki ei aikanaan tule meneen läpi Unkarissa eikä Puolassa eikä ehkä joissain muissakaan maissa, mutta on aika käsittämätöntä, että Euroopan unioni ottaa tai pyrkii ottamaan kansallisvaltiolta tällaista niin kuin valtaa. Ja tämä kyllä häiritsee, että aina tuntuu siltä, että jos näitä kansallisesti ei saada läpi tätä agendaa, niin sitä pusketaan sitten ikään kuin yläkautta EU:n kautta. Ja siitä vielä yksi asia, nimittäin kun puhutaan ihmisoikeudesta ja puhutaan naisten oikeudesta, niin muistan, kun katselin TV-uutisia ja sinä olit, Timo, siellä juuri tämän kysymyksen kanssa, niin ne kysyi sulta, että etkö sinä yhtään välitä naisten oikeuksista. Ne. Niin muistatko vielä, mitä vastasit? En kyllä ihan siihen tarkkaan kysymykseen kyllä muista, mutta jos muistutat, niin muistan. Sinä vastasit nimittäin siinä TV-uutista sillä tavalla, että minä tulen sen aina muistamaan. Sinä sanoit, viimeksi kun katsoin, niin ymmärtääkseni siellä on se pieni nainenkin siellä kohdussa, jolla on myös oikeus. Ja tämä on niin kuin sehän se oli verrattoman hyvin sanottu. tämä on se käsittämätön ristiriita, että tässä on kaksi persoonaa, se tuleva ja oleva, se pieni lapsi siellä kohdussa, jolla ei näytä olevan minkäänlaista oikeutta edes elää. Ei. Tässähän se, tämä kysymyshän on sen takia niin tavattoman kipeä. Eli jos me myönnettäisiin syntymättömälle lapselle ne oikeudet, niin me jouduttaisiin sellaisten asioiden kanssa tekemisiin omassa päässämme, että me emme kestä sitä. Siis ajatus lapsen surmaamisesta on sellainen, jota ihmisen järki ja psyyke ei kestä, niin sen takia me ikään kuin yhteiskunnan tasolla epäinhimillistämme sen solukoksi, rykelmäksi, molekyylejä ja näin, ja sen kautta me ikään kuin selitämme sitten biologinen fakta. Nyt kun aina meille sanotaan, että mitkä on faktat, biologinen fakta on se, että elämä alkaa hedelmöittymisestä. Se on biologinen fakta, ja sen jälkeen jos häiriötä ei tule, niin siitä tulee ihmiselämä. Mutta tämä on niin kipeä asia ja tästä ei niin kuin saa puhua yhteiskunnassa, ei oikeastaan enää politiikassa, mutta ei kohta myöskään kirkossa. Kukaan ei uskalla, koska tulee heti sellainen, sinä syyllistät, sinä näin. Mä oon aina sanonut, että eihän abortin tekijää pidän syyllistää, vaan rakastaa. Tästähän tässä on kysymys, mutta tämä on sellainen asia, jota nyt ikään kuin maailmanlaajuisesti tungetaan niin kuin läpi. Ja tämä on myöskin sitten, niin kuin länsimaat pyrkii tätä omaa ideologiansa viemään Afrikkaan ja kehitysmaihin ja näin poispäin. Tämä on kyllä sellainen asia, että ei tästä niin kuin kristityt voi vaieta. Jouko Talonen, tämä on vain yksi asia, missä tämän päivän kristitty joutuu niin kuin koville oman tuntonsa kanssa, kun yhteiskunta painaa tällä tavalla päälle. Mutta jos kun katsotaan historiallisesti, niin tämä ei ole ensimmäinen kerta, jolloin kristittyjen etiikka, usko, arvot joutuu ristiriitaan ympäröivän yhteiskunnan kanssa. Miten sä kirkkohistorioitsijana katsot sitä, niin kuin, onko tämä tilanne, miten
uusi ja miten tuttu entisestään? No, historiastahan ei tietysti opita mitään, mutta tämähän on, jos mennään ihan alkukirkkoon ja ihan apostolisen jälkeiseen aikaan, niin kyllähän se jännite alkuseurakunnan, alkukirkon ja sitten Rooman valtakunnan väillä oli 300 vuotta kesti suurin piirtein, ennen Konstantin suuri antoi uskonnonvapauden. Ja kyllähän se näkyi myöskin tässä suhtautumisessa lapsiin, että eikö se vanha tuttu juttu ole siitä, että kristitty poimi näitä heitteleitä lapsia. Ja kristityön etiikka poikkesi siinä määrin ympäröivästä yhteiskunnasta, se puhutteli. Et silloin elettiin tietynlaista pakanallisessa yhteiskunnassa ja nyt näyttää, että nimenomaan läntisessä Euroopassa ja läntisessä maailmassa ollaan pikkuhiljaa siirtymässä samaan. Et tähän Timon puheenvuoroon vaan se, niin mä olen ihmetellyt, miten EU, joka oli 50-luvulla, kun miettii näitä kavereita, jotka sen pani pystyyn, Euroopan hiili- ja teräsunionin, Schumannit ja muut, miten siitä on kehittynyt tämmöinen, että siis kaupallinen yhteistyö ok, koulutusyhteistyö ok, kaikki tämä hienoa, mutta miten siitä on kehittynyt tämmöinen, jossa jäsenmaiden sisäiseen maailman kuvaa ja maailman katsomuksiin liittyviin asioihin puututaan, jolla ei mitään tekemistä vapaan liikkuvuuden eikä kaupallisten tekijöiden kanssa. Ja sitten kun miettii sitä painetta, mikä kohdistuu niin kuin Unkari ja Puolaan, että totta kai on varmaan yksityiskohtia, joka voi liittyä oikeudenkäyttöön ja muuhun, mä en tunne tarkkaan ja valtio-oikeudellisiin kysymyksiin, mutta siis se perusasenne on tämä, että tämä on hämmentävää. Ja Irlannin kehitys on hyvin mielenkiintoinen siis viimeisen 20 vuoden aikana, että jos sanotaan, että EU on jossakin onnistunut, niin kyllä se on, jos nyt EUn ansioksi menee Irlanti, ja se on pystynyt muuttamaan hyvin merkittävästi tässä tutkimuksessa. Eli tämmöinen tietyn tyyppinen yhteiskunnan luoma paine, mikä kohdistuu kristilliseen uskoon, niin sehän ei ole mitään uutta, että mä voin myöhemmin viitata Suomeen vielä, mutta että kyllähän tämä näkyy tässä. Ja totta kai se on myös jokaisen yksityisen kristityn asia. Mähän voisin ottaa tähän Luther-sitaatin nyt siitä, kun Luther sanoo aika inhorealistisesti, että jos siis tahdot olla kristitty, niin tiedä jo etukäteen ja ole varma siitä, että ei uskosi, tekosi, et sinä itse eikä Herrasi Jeesus kelpaa tälle maailmalle. Eli tämä on se perusvastakohta, mikä näkyy Kyllä. Uudesta testamentista, ja joka on sitten seuraa Kristuksen kirkkoa läpi historian. Ja ongelma on tietysti se, että tässä rajat monesti menevät hyvin sekaisin. Eli saattaa olla, että tietyn tyyppinen uskonnollinen yhteisö liittoutuu tavallaan sen sekulaarin ideologian kanssa painamaan niitä, jotka seuraavat Raamattua ja perinteistä kristinuskoa. Että tämäkin piirre tietysti ottaa huomioon. Jotenkin tässä haiskahtaa tämmöinen totalitaristinen sisäänrakennettu tähän ideologiaan tämmöinen niin kuin tyyli ja painotus. Ja sehän on meille tuttua ihan tästä meidän suuresta naapurista alkaen suomalaisina, että Neuvostoliiton aikana oli tämmöinen totalitaristinen kommunismi, ja se sitten levisi myöskin muualle. Ja silloin ei kristityillä ole vapautta, mutta nyt tuntuu jotenkin, että tämä on sukua tämä nykyinen. Erityisesti ajattelen sitä, että jos nyt joku haluaa ajaa tämmöistä asiaa, niin miksi hän ei sallisi edes oman tunnon vapautta muille? Ja nyt niin kuin kuultiin, niin tähän päätökseen kuuluu se, että pitää niin kuin kaikki pakottaa tähän samaan ajatteluun ja toimintaan jopa. Niin kristityt kuitenkin niin kuin selvisi sen Neuvostoliitonkin ajan läpi, eikö niin, Jouko? Kyllä, kyllä. Niin tämä mietityttää se, että kuitenkin silloin aikanaan 60-70 lännen kulttuurimarksilaiset, eli läntinen marksismi, niin vastusti jyrkästi Neuvostoliiton totalitarismia. Mm. Ja nyt kun mä luin tuossa äskettäin Jorma Hentilän kommentteja Päivi Räsäsen asiasta, niin mä jäin miettimään, että hän oli SKD:n pääsihteeri, mutta mä ymmärsin kyllä, että hän oli aina enemmän tätä kulttuurimarksilaista puolta. Siis SKD:lla se oli tämä tietty puoli, joka ei hyväksynyt Tšekkoslovakian miehitystä ja muuta. Aivan. Totta kai SKP-vaikutus oli suuri, mutta mä hämmästyin kyllä siinä Jorman kommenttia, siinä on varmaan omat syynsä, mutta hämmästyin sitä asennetta, mikä siinä oli, että hän ei tavallaan suostunut näkemään sitä, että myöskin lääketieteellisistä asioista ja psykofyysisistä asioista täytyy voida käydä avointa keskustelua. Et
meillähän koko ajan niin kuin lääketieteen ja psykiatrian ja psykologian tutkimustulokset muuttuu. Ei me voi jumiuttaa vaan yhteen ainoaan oikeaan. Tai sitä, että esimerkiksi niin kuin yhteiskunnassa saisi olla vain yksi ainoa Raamatun tulkinta. Sekin on hyvin hämmästyttävää. Yeah. Et siinä kyllä sivistys ja oikeusvaltio ottaa alaa Puola ja Unkari, mitä ollaan nyt Bryssel tuomitsemassa, niin ottaa aikamoisen takapakin, jos ajatellaan, että me ollaan valistuksen jälkeen Euroopassa. Et jos Raamatun tulkintaan liittyviä kysymyksiä ratketaan oikeussalissa tai lääketieteellistä keskustelua ei voi käydä, kun tietää koko globaalin todellisuuden ja erilaiset tutkimustulokset ja 20-30 vuoden takaisin lääketieteen opetuksen, jos siitä ei voi esittää vapaasti näkemyksiä, niin kyllähän me ollaan hyvin erikoissa tilanteessa niin kuin tämän pakotusyhteiskunnan kannalta. Et eniten mä mietin juuri sitä, että tämä totalitarismi, mikä oli nimenomaan Neuvostoliitossa Itä-Euroopassa, että sehän kuitenkin toistuu nyt tässä kulttuurimarxilaistyyppisessä ja liberaalissa agendassa. Ja se on minusta hyvin hämmästyttävää. Et totta kai mä tiedän, että Alankomaissa, Tanskassa, se on pikkusen erilaista se porvarinen liberaalismi, mikä siellä on. Siellä on sallivuutta enemmän. Mutta esimerkiksi ruotsalainen yhteiskunta. Tietysti siinä on varmaan tämä sosialistinen mehenki takana, siis tämä yhteishenki. Mutta kyllä tämä on hyvin hämmästyttävä tämä, että miten niin kuin aatehistoriallisesti yhdistää nämä. Että mulle se ei ole ihan avautunut. Miten se, Timo, kun sä olit tuossa politiikassa mukana ja se oli tosi niin kuin kovaa peliä, niin saiko koskaan tukea niin kuin tämmöisiltä yllättäviltä tahoilta? Että meneekö nämä rajat niin kuin tiukasti niin, että vasemmisto on ajanut näitä asioita ja vai tuliko siinä joskus yllättävääkin tukea? No kyllä joskus tuli ja sitten kun meillä koko ajan jauhetaan tätä, että uskontoa ja politiikkaa ei saa sekoittaa keskenään, että semmoinen on viisas ihminen ja näin poispäin. No jos on kristitty, niin eihän se merkitse sitä, että sä niin kuin Raamatusta katsot, mikä on veroprosentti tai joku muu. Mutta kyllä ne suuret periaatteet, niin ethän sä voi niitä ulkoistaa itsestäsi ja halkaista ittees mielivaltaisesti kahtia, eikä pidäkään. Ja jos ajattelee, niin kuin mullakin on suvussa maalaisliittoa, niin siellä oli, että oli lakikirja ja oli Raamattu ja näihin nojaa maalaisliitto ja sosialismi uhkaa ja kaikki tämä. Niin, eihän siinä, sehän oli niin kuin elävää elämää. Mutta kyllä sitten, kun mä sain olla niin kuin aika lailla pitkään rauhassa näistä asioista. Kukaan ei halunnut niistä ottaa mun kanssa erää, koska siitä olisi tullut taistelu. Mä en ole koskaan oikein väistänyt, en politiikassa enkä muutenkaan. Ja se kyllä tietysti vaikeutti elämää ja asioiden läpivientiä, ettei se pelkästään niin kuin asenteena mikä oivallinen ollut, että monta kertaa löi päätä taivaan kanteen tai seinään tai muuta. Mutta sitten kun esimerkiksi oli tämä, kun mut yritettiin erottaa valheellisin perustein niin kuin ulkoministerin paikasta ihan poliittisista syistä, niin kyllä esimerkiksi kansanedustaja Jutta Urpilainen, joka nyt on komissaari, niin hän kieltäytyi osallistumasta tähän, hän oli poissa äänestyksestä. Ja Harri Wallin, veturinkuljettaja Seinäjoelta, niin hän istui paikallaan, kun oli luottamusäänestys. Hän ei äänestänyt ollenkaan. Kyllä näitä ihmisiä on niin kuin sellaisissakin ajatuksissa. Ja sitten tietysti, jos ajattelee, että niin kuin keskustaoikeistolaisten pitäisi niin kuin ymmärtää se, että totakin mieltä voi olla, niin siellä on, aivan niin kuin Jouko sanoi tässä, että tämä niin kuin porvarillinenkin puoli sekä Suomessa, Alankomaissa, Ruotsissa ja muualla on ikään kuin omaksunut nämä asiat niin kuin tuolta vasemmalta. Ja kun on puhuttu yksilön vapaudesta, niin me ollaan niin kuin joutumassa vähän samanlaiseen tilanteeseen kristittyinä, joina jonkinnäköiset muut toisin ajattelivat olivat vuosikymmeniä sitten. Jos me ajatellaan niitä, jotka on ollut ahdistettuna, vaikka Setan porukka tai joku muu, niin se on täysin armoton toisia ajattelijoita kohtaan. Esimerkiksi jos minä sanon, niin kuin sanon ja sanon tässäkin, että avioliitto on miehen ja naisen välinen liitto ja mikään muu ei ole avioliitto, niin tarkoitushan ei ole pelkästään, niin kuin, että minä puhun väärin,
vaan tarkoitus on kriminalisoida tällainen mielipide, tehdä laittomaksi ja vihapuheeksi. Ja jos tällä tavalla mennään, niin 10 vuodessa me ollaan tässä tilanteessa. Miten se joukko meni tuolla historiassa, että kun esimerkiksi just Neuvostoliitossa ja Itäblokin maissa, kun se siirtyi siitä niin kuin, eri mieltä olemisen sallimisesta siihen eri mieltä olemisen kriminalisointiin, niin oliko se joku tietty raja, jossa esimerkiksi mentiin tämän yli ja alettiin niin kuin vangita ja sakottaa, todellisesti vainota kristittyjä, vai miten se meni? Niin, kyllä se tietysti, mä olen aikanaan käynyt tutkimustyössäni Latvian prokuraattoriviraston arkistossa paljon näitä asiakirjoja, missä KGB edessä olivat papit. Aika paljon siinä oli kyllä poliittinen tekijä mukana, jos oli ollut saksalaisyhteistyössä tai tulkittiin, ja se oli se 58 pykälä neuvostovastaisuus. Mutta siis se, mikä on mielenkiintoinen sitten kommunismissa, että kirkot, heillähän annettiin niin sanottu kulttivapaus, eli kirkon rakennuksen sisällä sai toimia ja näin. Eli kirkot ei saanut ottaa vapaasti yhteiskunnallisiin asioihin kantaa. Jos jotakin oli, niin se oli lähinnä liittymistä Neuvostoliiton rauhanpropagandaan ja lännen vastaisuuteen. Se oli se liturgia. Mutta sitten kun mä mietin, olen joskus miettinyt eroa Svenska Tsyrkkan ja vaikka Neuvostoliiton ortodoksi kirkon välillä tai Neuvostoliiton alueella olevien kirkkojen välillä, niin itse asiassa kommunistihallinto ei puuttunut siihen, mikä on kirkon kultti, eli seremoniat, dogmatiikka ja yksilöetiikka. Eli Gorbatsovin loppuaikana mä luulin, että siellä nähtiin jo hyväksi, että oli ihmisiä, jotka ei varasta valtiolta ja muuta. Ja sitten toiseksi sinä aikanahan tuli uskonnonvapaus. Mutta sitten toinen on tämä, että ei minun tietääkseni koskaan Neuvostoliiton yhteiskunta painostanut ortodoksikirkkoa esimerkiksi virkakysymyksessä naispappeuteen, vaikka siis sehän oli hyvin komplisoitu se naisten asema. Toisaalta oli traktoristeina ja muualla naisia, mutta johtavilla paikoilla korkeintaan kulttuuriministeri näytillä tai joku sosiaaliministeri. Että se oli äijämeininki ja hyvin vahvasti johto. Mutta tämä on eri asia. Mutta sitten kun miettii, että siinä vaiheessa, kun Ruotsin sosiaalidemokraatit toivalsi 20-30-luvun taitteessa tämän uuden asenteen maanpuolustukseen, kirkkoon, talouselämään ja otti eron kommunisteihin, niin kyllä siinä tuli ihan selvästi tämä Folkhemmet-syrkka, eli tavallaan pyrittiin sosiaalidemokraattista ideologiaa upottamaan kirkon sisään. Kyllä. Ja kun katsoo 57-58 sen prosessi, jolla kirkossa tuli tämä uusi virkakäsitys, niin kyllähän se oli hyvin vahvasti poliittisesti ohjailtu. Siitä voisi puhua hyvinkin pitkään, miten se meni. Suomen kirkossa, niin. Ruotsin kirkossa. Ruotsin kirkossa. Joo. Suomen kirkossa oli vähän toisen tyyppinen, että poliitikot otti kantaa, mutta valtiovaltahan ei suoranaisesti ottanut. Ja nythän näkyy se, että meillähän esimerkiksi avioliittoasiassa korkein hallinto-oikeus on linjannut, että se on kirkosta nyt itsestään kiinni, miten se toimii tässä. Eli Ruotsissa oli se valtiokirkon perintö aika vahva. Ja kun mä mietin niin kuin sosialistimaita, koska se jäljellä oleva hengellisyys, mikä jäi näihin kirkkoihin, sanotaan nyt protestanttisiin kirkkoihin, oli perinteistä. Eli sinne jäi jäljellä niin kuin pietisti sanottuna se tosiuskovien yhteisö. Tämä selittää hyvin pitkälle, miksi joku Latvian luterilainen kirkko nousi uudella tavalla sitten esiin. Ja monet ajattelee, että se on nyt missuurisnori rahalla aivopesty. Mutta mä nyt tarkkaan tiedän hyvin, mikä se tilanne oli. Se oli 25 000 aktiivia sen tänään 87. Totta kai kastettuja oli paljon enemmän. Ja kun sitten oli se nuorisoherätys Riikassa, niin tältä pohjalta kirkko nousi ikään kuin uudella tavalla. Ja se vanha teologia ei enää vastannut niihin haasteisiin. Eli tämä kommunismin aika on hyvin komplisoitu siinä mielessä, että tietyt asiat, ehkä se oli kommunistin mielessä typeryyttä, jätettiin tavallaan rauhaan. Mutta sitten politiikassa ja yhteiskunta, aina kun kirkko leikkasi politiikkaa ja yhteiskunta, ei mitään valinnanvaraa. Ja totta kai sitten, jos oli liian aktiivinen hengellä, esimerkiksi evankelioimissa, esimerkiksi tietyt baptistipiirit, sitten seurasi huonoa. Mutta jos oli tämmöinen, sanotaan perusluterilainen, joka kävi kirkossa, tai peruskatolainen, joka kävi kirkossa ja ei ollut erityisen aktiivinen, eikä ollut näyttävässä asemassa, niin ei se nyt ihan varsinkin 70-luvulta alkaen ollut enää niin kammottavaa. Kyllä se 43 Stalinin tekemä kompromissi, ei missi, mutta kompromissi, niin se oli jollakin tavalla ratkaiseva. Luovuttiin uskonnon tuhoamisyrityksestä, mutta otettiin se käyttöön, mutta ei puututtu kirkon sisäiseen
kysymyksen asettelu dogmatiikan ja kultin osalta. Kiitos. Tästä kohtaa pidämme pienen tauon ja kuuntelemme musiikkia tähän väliin. Lauletaan yhdessä viisikielisestä numero 186. Ylistäkää. Ei vertaistaan oo Juudan leijona uhrikkaritsaa. Vuoret sortuvat, meret kuohuvat, Esa Jumala. Ylistäkää auringon noususta ilta hämärään. Ylistäkää kansat maailman, pyhät kanssa enkelteen. Ei vertaistaan oo Juudan leijona uhrikkaritsa. Vuoret sortuvat, meret kuohuvat, Esa Jumalan. Ylistäkää auringon noususta ilta hämärään. Ylistäkää kans maailman, pyhät kanssa enkelten. Ylistäkää auringon noususta ilta hämärään. Ylistäkää kansat maailman, pyhät kanssa enkelten. Jatketaan tätä meidän keskustelua ihan siitä, mihin jäätiin, kun molemmat puhuitte siitä, että niin kuin Kristus, Timo sanoit, että sä oot aina ollut valmis ottaa sen taistelun. Ja Jouko, mainitsit siitä, niin kuin, että se herätyskin, mikä tuli, nuorisoherätyskin Latviassa, sekin oli niin kuin ratkaisu. Onko tämä niin kuin lopulta niin, että tämä on kristityön rohkeudesta kiinni näiden taisteluiden voittaminen vai häviäminen? Kyllä se aika paljon niin on, mutta sitten siinä on sellainen vaikeus, jos puhutaan niin kuin poliittisesta asiasta, että kuinka sä niin kuin otat sen vastaan puoluekannasta riippumatta, että susta tehdään niin kuin aika äkkiä yhden asian mies tai nainen, joka vaikka sä niin kuin otat näihin tiettyihin asioihin kannan, niin se lokero ja sitten sanotaan, että pistetään se tohon lokeroon istuun, niin siellä se on niin kuin omiaan. Mutta kyllä mä niin kuin esimerkiksi väitän sitä, että jos kristityt, poliitikot, kirkon väki, kansalaiset uskaltaa sanoa, mistä on kysymys, niin eihän tämä vaino tai tavallaan tämmöinen dissaaminen, niin kuin nykykielellä sanotaan, niin kuin poistunkeminen, niin sehän ei onnistu. Että jos me alistutaan siihen, että yksi kerrallaan tavallaan niin kuin Päivi Räsänen joutuu johonkin tai minä jouduin, niin se on se keino, millä pyritään niin kuin hiljentämään ja katsotaan, että kato, jos teet noin, niin näin sinulle käy. Mutta jos 50 000 ihmistä pistää saman tekstin omalle nettisivulleen kuin Päivi, niin mikään instanssi ei tutki niitä kaikkea 50 000. Ei se sen kummemmasta ole kiinni. Mutta tämä, mitä Jouko sanoi tähän yhteiskunnalliseen asiaan, niin tämä on kyllä hyvin mielenkiintoista, että nyt tavallaan tätä yhteiskunnallista ideologiaa, mikä tavallaan Ruotsi antoi sen esimerkin, niin siellä sosiaalidemokratia tunkeutui kirkkoihin, niin nyt näyttää siltä, että niin kun meillä haluttiin ikään kuin kirkko toivo, tai näytti minusta siltä, että suuret tahot kirkossa toivo, että ikään kuin oikeuslaitos avaisi sen oven, tekisi sen likaisen työn heidän puolestaan ja sanoisi, että nyt tämä, kun meillä on tämmöinen maallinen lainsäädäntö, niin nyt tämä
kirkko ei voi edustaa erinäköistä kantaa. Mutta kappas vaan sanoa, että teillä onkin itse tehtävänä se. Ja tässä menikin nyt vatinurin näiltä, jotka ajattelee, että minä pesen käteni kuin Pilatus ja sanoo, että no nyt kun oikeus on päättänyt näin. Tätä ajattelua on kyllä Suomessakin. Olen monta kertaa kuullut kirkolliskokouksen tyyppisen sanonnan, että nyt kun valtio on päättänyt, niin täytyyhän meidänkin sitten. Joo, ja tämä on mun mielestä sitten se, että tietysti niin kun, esivallalle pitää olla kuuliainen, mutta vielä kuuliaisen pitää olla Kristukselle ja Kristuksen sanomalle. Ja kyllä meillä esimerkiksi on näitä tiettyjä. Sitten meillä aina kysytään varmaan aika moneltakin meistä, että kysytään aina nämä klassikkokysymykset abortista, avioliitosta, naispappeudesta ja näin, että miksi te aina näistä puhutte. Niin kyllä me puhutaan ihan kaikesta muustakin, mutta ne ei tunnu olevan ongelma muille, mutta en mä ole pyrkinyt jollekin naispappeuden kannattajalle käännyttää häntä siitä. Mä oon vaan sanonut, että se apostolisen seuraan on vastana ja mä en osallistu tähän. Ja erosinpa jopa kirkosta ja lähdin katolilaiseksi. Mutta ei mulla ole koskaan ollut tarkoitus, että uskokaa te noin, jos te haluatte. Mutta minä en tuohon lähde. Tai sitten elämän pyhyys, niin ei siitä voi niin kuin vaieta. Ja tästä se kysymys lähtee. Ja nythän ei ole kysymys minusta yksilönä tai meistä yksilöinä, vaan niin kuin siitä, että mitä kristinusko on. Ja kyllä mä uskon näin, että kun suola on suolasta, niin se säilyy. Meillä on tehty vaikka mitä kommervenkkiä, että niin kuin väki tulisi nyt kirkkoihin 70-luvulta saakka, että on lisätty sitä, tätä ja menty maailmaan päin. Ja kohta siellä, jos sunti on lisäksi ketään. Niin miten se on historiassa taas? Jouko, että oliko tämmöisiä yksilöitä, jotka oli mallina ja niin kuin rohkaisuna muille sitten näiden vainojen aikana? Kyllä, meillä on tietysti marttyyrihistoriassa monenlaisia kertomuksia, myöskin lähetyskentiltä on marttyyrihistoriassa. Ja kyllä mä sanon, että Suomen 1800-luvun suuret herätysliikkeet, joiden tavallaan perinnöstä luterilainen kirkko on elänyt 150 vuotta, se ruohonjuuritason hengen elämä on niissä kukkinut, niin jos miettii järjestään, niin kyllä se silloinen, sanotaan valtaistuminen, alttarin liitto ja valtiokirkollisuus, koska nämä koettiin häiritsevänä liikehdintänä. Mennään vaan körttihistoriassa Kalajoen käräjiin 1838-9. Ne on se aika paradoksaalista, kun siellä kerätään pakanalähetykseen lippailla ja tämmöiset on niin kuin se kriminalisoitu asia ja pidetään luvattomia hartauskokouksia. Se oli konventikkeliplakaatin vastaista. Ja niin. Herbergin, Rehnqvistin kohtalo, Lestadius oli tulilinjalla. Ja niistä kuitenkin kukki se hengenen perintö, millä luterilainen kirkko eli pitkälle 60-luvulla. Kyllä. Toinen, mikä tietysti historiasta, mikä tuohon liittyy siihen alkuun, mitä Lefa nosti, että meillä tulee nyt 2 vuoden päästä 100 vuotta uskonnonvapauslain säätämisestä. 6. päivä lokakuuta 1923 se hyväksyttiin. Ja näin poispäin, niin kyllä sitä voidaan käyttää rohkeasti. Et mä luulen, että tässä on eräänlainen salamitaktiikka ottamalla tiettyjä näkyviä ihmisiä ikään kuin tulituksen kohteeksi. Siis tämä vanha Unkarin kommunistien salamitaktiikka, jolla toimitaan. Että jos me käytämme uskonnonvapautta rohkeasti, niin se toimii. Ja ongelma on tietysti se, että me ollaan kaikki heikkoja omalla tavallamme ja se itsesensuurin varjo lyö meihin. Siis tämähän se on se ongelma. Ja erityisesti jos miettii nuoria, sä ajattelet akateemisessa maailmassa, varsinkin humanistisessa, yhteiskuntatieteellisessä, ehkä teologisessakin, kun ollaan jatkuvassa pätkätöissä ja on kysymys urasta, niin kovin raflaavia kannanottoja tiettyyn suuntaan ei voi ottaa. Mutta jos sä tuet elokapinaa, niin se on monesti näissä piirissä vaan plussaa. Ja taas sitten, jos niin kun otat toisia, niin on parempi olla hiljaa. Eli kyllä tämä tietty itsesensuuri vaara on olemassa. Ja siinä mielessä tämmöinen niin kun rohkea, mikä tämänkin keskustelun tunnus oli, eli rohkeasti uskonnonvapautta hyväksi käyttäen.
Tämä on mielenkiintoinen asetelma, että kun mun nuoruudessa ajattelee, niin me tuettiin niitä kristittyjä, jotka oli vainottuna Neuvostoliitossa ja vastaavissa maissa. Me vietiin niille raamattuja ja me tuettiin niitä kaikin tavoin. Ja nyt yhtäkkiä me joudumme täällä perustamaan, konservatiivikristityt perustaa täällä sanan ja uskonnonvapauden puolesta toimivaa järjestöä. Niin tämä on jotenkin niin kuin tuntuu, että tämä maailmanpyörä on kierrättänyt ihan niin kuin jotenkin nurinpäin, että me puhumme nyt siitä, että pitää olla täällä uskonnonvapaus. Niin tämähän on itse asiassa karmeampi tilanne, kun meillä halutaan myöntää tämä Päivi Räsäsen ja Juhana Pohjolan tapaus, niin tämä on herättänyt todella paljon huomioon Euroopassa, Amerikassa etenkin. Ja se mainehaitta Suomelle on tavattoman suuri. Ja ei voida ollenkaan niin kuin ymmärtää tällaista oikeusprosessia, joka on hyvin hankala ja pitkäkestoinen, todennäköisesti vuosia kestävä. Ja tämä salamitaktiikka, niin mikä Jouko viittasi, niin tällä tavalla niin moni ihminen sitten ajattelee, että no toi käy sitä taistelua nyt sitten niin kuin meidän puolesta ja ehkä mun ei sitten tarvi. Ja nyt se, mikä on se, että se ei riitä enää, että sä oot eri mieltä, vaan sulta yritetään viedä sun työpaikka. Siis tämähän on se tavallaan niin kuin se uusi asia, että jos sä oot normista poikkeava mielipide, otetaan vaikka Aki Ruotsalan tapaus. Hän oli pätevin hakija ja tuonne Porin Jatsin toiminnanjohtajaksi. Sitten vaan revitään joku irrallinen kommentti jostain, ei valita. Jos tämä olisi tämmöinen akitapaus ollut joku seksuaalinen vähemmistö, niin siitä olisi käyty käräjät ja maksettu 10 000 korvauksia. Nyt sanotaan vaan too bad, että ikävää, että sulle kävi näin. Ja jos me tämä sallitaan, niin me olemme keittäneet tämän sopan itse. Ja eli tämä on vähän niin kuin sama asia kuin laupias samarialainen. Yksi makaa siellä pahoinpidellinen, siellä menee leeviläinen, siellä menee yksi sun toinen. Ja se on niin kuin, ja tämä itsesensuurin henki on se kaikista pahin. Ja sitten kun on pätkätöistä kiinni, on apurahoista kiinni ja muuta, niin tällainen itsenäinen ajattelu tuntuu olevan sallittua vain ikään kuin, jos sä oot taloudellisesti riippumaton. Tästä tehdään luksushyödyke olla kristitty. Että jos sä oot riippuvainen jostain työnantajasta tai jostain muusta yhteisöstä, niin sanotaan, että sulta viedään toimeentulo. No sitten ihminen rupeaa miettimään, että no miten lasten käy, miten vaimon käy, miten Kanarian loman käy, vaikka sitä kukaan ei myönnä, mutta sitäkin mietitään. Niin tämä on sellainen tilanne, että kun meillä tämä tilanne on vielä suhteellisen hyvä ollut Suomessa, niin nyt ei pitäisi antaa tavallaan niin kuin periksi. Ja sen takia, kun meillä on nämä herätysliikkeet Suomessa ja aktiivi väki, niin meillähän tuntuu olevan huutava ero sen välillä, mitä virallinen kirkko ja sitten ne aktiivi-ihmiset, jotka itse asiassa osallistuvat seurakunnan toimintaan, käyvät jumalanpalveluksesta, osallistuvat tämmöisiin kansanlähetyspäiviin, niin se aukko on huomattavan suuri. Ja kyllä mä niin kuin kaipasin jossain kohtaa, että niin kuin kun tulee tämmöinen iso kysymys, niin uskallettaisiin lausua jotain muuta. Mutta niin kun elokapina istui laittomasti Mannerheimin tiellä, niin se oli kaikissa uutisissa ja Helsingin Sanomissa. Mutta kun 1000 kristittyä osoitti mieltä rauhallisesti eduskuntatalo edessä, niin Helsingin Sanomat ei kirjoittanut siitä riviäkään. Niin, tämä on kyllä, ja se käsittely, minkä Päivi Räsänen sai silloin alussa, että hänestä väitettiin sellaista pöyristyttävää. No siinä se on kirjelmässä, syyttäjän kirjelmässä on virheitä. Niin, ja väitettiin, että silloin Hesarissakin, että hän kannattaisi niin kuin kuolemaa homoseksuaalille. Ja sitten kun hän yritti oikaista sitä, niin 6 kuukautta hän yrittää lähettää oikaisun, eikä saa sitä läpi. Niin tämä alkaa jo rikkoa kaikki mahdolliset niin kuin journalismin säännöt. Mutta tässä on yksi leffa, mä haluaisin, niin kuin, ja kaikki katsojat siellä. Että kun me kaikki peruttaisiin Helsingin Sanomien tilaus, 50 000 tilausta, että kun ei julkaista tätä, niin jo rupeisi tuntua. Mitä me tehdään? Paheksutaan ja tilataan edelleen lehteen. Miten se, tämä on ihan
Tämä on vähän tietysti tyly, mutta joskus pitää vähän ravistaa siellä puujuurella, että rupeaa tammenterhoa sataa. Muuten ei tule mitään. Juuri näin. Mutta Jouko, siellä kun on käynyt esimerkiksi itse Romaniassa, niin ne kertoo ne kristityt, että myös niin kuin kirkon viralliset piispat esimerkiksi siellä oli mukana toimimassa niin, että heidän omia pastoreitaan lähetettiin vankileirille. Et siis jotenkin tämä, että virallinen kirkko ja sitten se uskova kansa, niin ne ei ole aina kulkenut. Joo, valitettavasti tätä oli. Kyllähän siis yksi, silloin kun Stalin 43 saksalaismiehityksen aikana antoi tämä uuden linjan, niin kyllä se kontrolli tuli, eli KGB tuli kirkon sisään ja se seurasi sitten Neuvostoliittoa ja satelliittivaltioita koko ajan. Ja siinäkin oli tietysti monenlaisia toimijoita. Oli niitä, jotka saattoi muodollisesti suostua siihen, eli paikallisen salaisen poliisin toimijoiksi, ja niitä oli aitoja. Unkaristahan oli esimerkiksi tämä piispa Kaldi, joka kehitteli diakonian teologiaa, eli teki teologiaa systeemin mukaisesti. Hänen maineensa ei ole kovin hyvä tältä osin. Et siellä on sekä konnia että sankareita Itä-Euroopan kirkkohistoriassa, löytyy näin, löytyy. Mitä tulee tähän samaan asiaan, niin kun mietittiin tätä, kun muistan 70-luvun, niin mulle Latviastakin on otettu yhteyttä tähän päivin asiaan ja hämmästelty sitä. Ja nyt juuri reformaattorsi Dagbladettiin oli haastattelemaan noin siihen siis Hollantiin. Eli tämä kansainvälinen huomio on hyvin mielenkiintoista. Ja jos nyt rautalangasta vielä vääntää, niin mun on ihan vaikea tajuta tätä, kun katsoo missä kontekstissa on tämä kiihotus kansanryhmää vastaan. Kun miettii sen konteksti niin kuin juridisesti. Et jos Päivi olisi sanonut silloin 2 vuotta sitten, että mä en puutu näihin muihin syytekohtiin, mutta tähän yhteen, kun se liittyy uskonnonvapauteen, niin en lääketieteellisistä, enkä psykofyysisistä ja psykiatrisista tuloksista käytävän keskusteluun, mutta tähän, että jos hän olisi kirjoittanut, että Pohjanmaan miehet, ottakaa puukot ja puntarit ja pyssyt, siellä on suuri homoin kokous, rynnätkää sinne, niin tämä olisi ollut kaikin tavoin tuomittava kiihotus kansanryhmää vastaan. Mutta kun hän oman uskonnollisen yhteisönsä jäsenenä kysyi, että miten tämä osallistuminen tähän tapahtumaan on suhteessa hänen kirkonsa peruskirjan kanssa. Eli kyllähän kirkon jäsenellä täytyy olla oikeus keskustella kirkkonsa dogmatiikasta ja etiikasta yksityishenkilönä. Ei se ole vaan pappia ja piispojen oikeus. Et siitähän lopulta on kysymys, kun mennään ihan tarkkaan ottaisiin. Nythän on toki hyvin paljon tämmöisiä, sanotaan, toisen ajatteleviakin, Mikko on nähnyt tämän keissin. Siis nyt voi viitata vaikka, nyt on jotain kansanedustaja Sebastian Tynkkynen, joka tietysti omassa lentokorkeudessaan, miten väkeviä puheita hän on puhunut Päivin puolesta, vaikka itse kuuluu seksuaalivähemmistöön. Matti Myllykoski Vartiassa, vanha kollega yliopistolta, piti tämä oikeudenkäyntiä sopimattomana tai hämmästyttävänä. Ja totta kai tiedetään eduskunnasta Ben Zyskowiczista alkaen, minkälaisen ääniä siihen kuunnu. Eli niin kuin tavallaan tämmöiseen läntiseen oikeustajuun ei mahdu. Ja mun kysymys on edelleen se, että miten valistuksen jälkeessä Länsi-Euroopassa, oikeusvaltiossa, sivistysvaltiossa on siirrytty tähän. Tämä on se hämmästyttävä kysymys. Eli tämä viittaa juuri tähän totalitarismiin, joka on se kaikkein pelottavin näkökulma. Ja tässä tulee mieleen George Orwellin kirja 1984 ja tavallaan tämä kielen kautta ja totuus on valhetta ja valhe on totuutta ja sanat saa uusia merkityksiä ja ikään kuin, niin kuin kielen kautta tavallaan kielen kautta niin muutetaan asioita ja käsittelyjä ja se menee ihan tämmöisiin naurettavuuksiin, että kun eihän kukaan ajattele sitä, kun puhutaan esimies, eli että se on jotenkin niin kuin mies. Se voi ihan hyvin olla nainen, postimies voi hyvin olla nainen, puhemies, parasta aikaa nainen. Niin sanotaan esihenkilö. Siis tämähän on aivan kukkua tällainen, mutta sillä pyritään niin kuin jatkuvasti ikään kuin viemään kielestä ne käsitteet, ne välineet, jolla niin kuin perinteinen kristinusko on ilmassut itsensä ja uskonsa. Ja sitten sanotaan, että onko Jumala isä vai onko se niin kuin panteistinen kaikki Jumala tai poika.
Pyhä Henki. Nämä on sellaisia asioita, jotka on todella vakavia, ja kun tämän kielen käytön kautta, niin voi kohta käydä niin, että vaikka meillä olisi joku sanoma kristityillä, niin kuulija ei enää ymmärrä meidän kieltä. Suomeen se puhuu, mutta mä en ymmärrä. Mm. Ja tämä on mun mielestä hyvin niin kuin olennaista. Ja sitten nämä, mikä Jouko viittasi näihin isoihin muutoksiin niin kuin Euroopassa ja suomalaisessa kontekstissa, niin nämä ei tavallaan niin kuin tapahdu historian ulkopuolella, nämä tulee jostain. Mutta se on jännä, että nyt niin kuin, kuinka tavallaan, kun meillä on kaikki viestintävälineet nykyisin käytössä, tässäkin me voidaan puhua vapaasti eri puolille, niin ikään kuin vaikka meillä on enemmän välineitä ilmaista itseämme, uskoamme, mielipiteitämme, niin se mielipiteiden kirjo tuntuu samalla niin kuin koko ajan se toleranssi vähenemään, vaikka meillä on nyt me saadaan tämä tieto ulos. Ennenhän niin kuin poliittisesti ajatellen, jos Yleisradio ja Hesari ei julkaissut mun juttuja, niin kukaan ajattelee, että Soini, niin sä et ole tehnyt mitään, ei ole kuulunut mitään. No nyt on kaikki maailman värkit, niin ei pystytä pistämään käkätintä tukkoon, mutta sitten yritetään sanoa, että pistetään se tukkoon, mitä sä saat sanoa. Mm. Ja tämä on mun mielestä hyvin niin kuin vakavaa, ja yhteiskunnallisesti niin mä toivoisin, mä tiedän, että niin kun ihmisiä nämä asiat askarruttaa, näistä tullaan aika paljon puhun. Tällä vappunaamarilla ei Suomessa pysty tekemään mitään salassa. Kaikki muistaa, että ai toi on se, niin yllättävän paljon ihmisiä askarruttaa, mutta kun ei enää tavallaan uskalleta puhua, kun ajatellaan, että mä oon jotenkin vinksahtanut. Mm-hmm. Et nyt luullaan, että jokainen pikku lapsi tai nuori ajattelee, että onko minä nyt muun sukupuolinen. Mm-hmm. Siis tällaista ihan 10-15-vuotiaat pohtii. Mm. Ja sitten kun mennään biologiaan, X ja Y, ei siellä mitään muuta ole. Mm. Miten te tässä tilanteessa, kumpikin omasta näkökulmasta, miten te rohkaisisitte niin kuin tavallista kristittyä, joka vähän ehkä niin kuin jännittyneen ja pelotkaana seuraa, että uskallaanko mä tosiaan, niin kuin olette korostanut, niin sanoo enää. Uskallanko mä olla niin kuin kristittynä niin kuin enää? Nythän siis me niin kuin historiassa tiedetään, niin kuin Joukkokin tässä avasi jo, että siellä ollaan oltu hirmuisen diktatuurin alla. Siis Siperian menolippua niin kuin sai jos liian aktiivisesti toimii ja näin. Mutta nyt me ei olla siinä vielä, niin miten tässä tilanteessa pitäisi rohkaista kristikansaa? Ihan lyhyesti vaan sanon, että se on se seurakuntayhteys. Se on se, että yksin on hankala uskoa, se on vaikeaa, vaikka se on tärkeää sinun ja Jumalan välinen kommunikaatio rukouksen kautta ja itsensä altistaminen. Mutta kyllä se kristittyjen yhteys, seurakuntayhteys, joukossa oleminen, joukkoon tuleminen, rukoileminen, se on tavattoman tärkeää tulla yhteen, olla yhdessä, tutkia sanaa yhdessä, iloita yhdessä, niin se on se avain. Huomaa, että muitakin on. Ja tämähän oli myöskin vainotun seurakunnan aikoinaan erittäin keskeinen asia, että muistan, kun Romaniassakin ne ei saanut kokoontua, niin koordinaatit laitettiin jokaiselle kristitylle ja metsän keskelle aukeamalle. Siellä rukoillaan, luetaan sanaa, sitten tullaan niin kuin pois, että se yhteys, eikö se ollut ihan ratkaiseva joukko? Kyllä, se on hyvin, hyvin, hyvin tärkeä juuri tämä, ja sitten siis sana, luottamus sanaan, että se kestää. Meillä on kuitenkin lupaus, että totuus voittaa. Mm. Tämä yksi asia vielä, mikä tuossa Timo viittasi tähän kansankirkon, siis luterilaisen kansankirkon tilanteeseen, niin tämä viimeinen nelivuotiskertomus, jota käytin opetuksessakin ja jota luin, joka oli aika vavahduttava, niin siinä oli nyt kaksi asiaa. Millennium-sukupolvi ja Z-sukupolvi, nämä on todella huolestuttavia numeroita ja nuoret naiset. Kyllä. Ja sitten vielä toinen on tämä, että kulttuurikristillisyyden asema on romahtamassa ja tapakirkollisuus. Nämähän on ne kantavat voimat, jo monesti voitu sanoa, että joo, että kyllä toimitukset pitää kirkon kasassa, että ei sen syvempää tarvita.
Mutta nyt tämä on poistumassa. Tämä on kyllä aika huolestuttava rakenne. Plus sitten uskonnonopetuksen luonteen muuttuminen. Onko meillä enää pyhäkouluja oikein kunnollisia muuta kuin herätysliikkeissä? Eli kristillinen tietoisuus siitä. Yksi kaveri lähetti Facebookissa tämmöisen viesti, että jo ajat sitten oli Tukholmassa, tukholmalaisessa koulussa vai oliko se rippikoulussa kysytty, että mitä on Golgata. Niin kyllä oppilaat oli mennyt Goldgate, sillä hammasta tyyliin. Eli ei meillä Suomessa varmaan näin pitkällä olla, mutta kyllä tämä niin kun kristillinen tietoisuus katoaa ja tulee tämä orwellilainen uusi kielipeli, niin tässä voi olla kyllä aikamoinen muuri sitten perinteisen kristillisen sanoman viestittämisen, että en työkeä ymmärrä, mitä hän puhuu. Mm. Tämä on niin kuin laaja prosessi myöskin ja liittyy tietysti tähän sekularisaatioon. Onko silloin se kiusaus meillä se, että kun näin on, niin kuin molemmat olette nyt todistanut siitä, että tämä uusi kielenkäyttö, tämmöinen orwellilainen tilanne, niin sitten kristityt eivät enää rohkeasti pitäydy niihin totuuksiin, mitkä Jumalan sanassa on. Ei pidä niitä esillä, alkaa niin kuin pyöristään, että no ehkä se pitää nyt tässä ajassa sanoa vähän toisin muilla sanoilla. Ja sitten me menetetään se koko meidän helmi. No, kyllä mä näen asian näin, että kun jos ajattelee vaikka kirkon opetusvirkaa, siis pappeutta, niin eihän se pappi omiaan siellä pitäisi höpistä, vaan julistaa evankeliumia, mikä on kirkon usko. Ja mä ymmärrän sen asian niin, että se kirkon usko on se, mihinkä uskotaan. Ja nykyään ihmisille sanotaan, että mä uskon mun omalla tavalla. Niin. Mä otan vähän kappalaa tosta ja mä otan pikkusen hinduu tosta ja toi ei tunnu hyvältä, niin mä en ota tota. Pikkusen enkeliterapiaa, kiviterapiaa ja vähän liikutusta päälle. Aivan täyttä humpuukia. Eli se kirkon usko on se, mihin uskotaan ja se on se, mihinkä pappien pitää sitoutua. Mutta kun musta tuntuu, että meillä on näitä diplomaatteja, yhteisöpedagogeja, ilmastokonsultteja, niin kun alkaa olla kirkotkin täynnä riitukseen riippumatta. Kun se on, koko homma kaatuu siihen, että onko Kristus ylösnoussut vai ei. Se on kirkon tehtävä. Ja sitten tulee nämä kehälliset asiat. Ja mä uskon, että kun tota painaa, niin tuvat pullistelee. Joskus sanotaan näin, että jos kun vainot pahenee, niin se kirkastuu tämä helmi, että me pysytään siinä. Mullekin monta kertaa sanottu näin, että sitten kun tulee vainot, niin sitten me kyllä pysytään. Oliko se näin, Jouko, että pysyttiin silloin, kun... No se ei ole ihan, se on idealismia nähdä. Kyllä mä, kun ajattelen Latvian teologiahistoria sodan jälkeen, kyllä siellä jatkuu liberaali- ja konservatiivisen teologian taistelu sielläkin niissä oloissa muutettavat muuttaen. Joskin tietysti se liberaalipuoli heikentyi ja kuihtui. Et kyllähän aika vaikea niin kun, niillä eväillä niissä olosuhteissa tehdä, mutta se ei ole näin yksulotteinen. Siinä on hyvin monenlaisia persoonia ja toimijoita. Tähän vielä viittaan, että kyllä niin kuin tämmöinen, jollakin tavalla miettinyt, että tämä valistusaika on tullut ikään kuin uutena, kun kuuntelee nyt vaikka meidän aamuhartauksia ja muita, hyviä elämäntapaohjeita ja pohdintaa siitä ja siitä, mutta kun ei pappi välttämättä ole parhain sosiologi, ei parhain perheterapeutti, ei parhain väestötieteilijä tai ilmastotieteilijä, paremmat asiantuntijat on muualla, että se pitäisi keskittyä siihen, mikä on se olennainen. Ja lopulta se menee tähän Kristuksen ristiin sovitukseen. Jumala oli Kristuksessa ja sovitti maailman itsensä kanssa. Hän uskoi meille sovituksen sanan. Kristuksen puolesta olemme lähettiläinä ja Jumala kehoittaa meidän kauttamme. Antakaa sovittaa itsenne Jumalan kanssa. Kyllä se on se perusta, joka pitäisi niin kuin kaikua koko ajan tälle maailmalle. Ja meidän täytyy kuitenkin luottaa siihen, että vaikka on mikä tahansa tilanne yhteiskunnassa, niin kyllä meidän täytyy luottaa sekä sananvoimaan että siihen, että pyhä henki tekee sen eläväksi. Eli tavallaan on vaara, että kirkkona kristittyinä herätysliikkeenäkin me ikään kuin rutinoidumme, emmekä huomaa sitä, että on olemassa myös Jumala yllätys.
Siis kyllähän niin kuin sodan miettii valistuksen jälkeistä tilannetta Euroopassa ja Napoleonin sotien jälkeen, kun tulvahti nämä herätysaallot kaikkialla Euroopassa, niin kyllä meidän täytyy ajatella, että kaikki valtias, kaikki tietävä Jumala voi antaa yllätyksen missä yhteiskunnallisessa tilanteessa tahansa. Olihan kommunismin kaatuminenkin yllätys. Ja kyllä. Näin. Mm. Mm. Erittäin rohkaiseva näkökulma tämä, että se on niin kuin, kun joskus kuuntelin jotakin kaveria, joka maalaili erittäin synkän tilanteen, niin sitten mun ystävä sanoi, että hän ei ole kuitenkaan Jumala. Jumala päättää näistä asioista, miten ne lopulta menee. Tämä on se rohkaisema. Me puhuimme, Timo Soini, sinun kanssa toisessa ohjelmassa, että meidän pitää muistaa myös taivas näköala. Että me on lopulta olemassa helvetti ja taivas, ja sen valossa se, mitä me täällä joudumme mahdollisesti maksamaan tähän asti erittäin vähän kuitenkin Suomessa kyllä, meidän uskosta, niin se on kaikki sen arvosta. Joo, ja tämä taivas ja helvetti, niin meillähän on nyt semmoinen käsitys vallalla aika paljon kristinuskossakin, että kaikki pääsee taivaaseen. Että sinne vaan, että kyllä se Jumala sitten lopulta on niin hyvä, että vaikka mitä olisit tehnyt. Mä eduskunnassa tein tämmöisen testin joskus kavereilleni siellä ja vähän johdatteli heitä, että no eikö se ole kauhea kaveri ollut se Hitler ja eikö se ollut hirveä se Stalin ja Pol Potti, että kai ne nyt helvettiin joutuu joka ikinen. Niin vaistomaiset ihmiset sanoo, että joo, kyllä. Paitsi kommunisti Mustajärvi sanoo, että ei joudu, kun helvettiä ei ole olemassa. Niin ihmisillä on tavallaan niin kuin lähtökohtainen sellainen ajatus, että tällä kaikella on joku oikeudenmukainen loppu. Mutta se maailmankuvahan on hyvin lohduton, kun nyt meillä on ihmisiä, jotka taistelee ilmastoasioista, nuoret ahdistuu ja muuta. Niin mä oon kysynyt joskus, mikä on se astemäärä, että helpottaa? Ei tule mitään vastausta. Koska helpottaa? Mikä pelastaa? Ei ole mitään pelastusta missään. Mm. Niin tässä on se tilanne, että on aika mun mielestä koruton ja toivoton maailmankuva, kun ajattelee, että ei ole mitään oikeudenmukaisuutta, että konnat jää rankaisematta ja kaikki jää niin kuin ilmaan. Että sä oot molekyyli kasa, sä oot selvinnyt leffa 60 vuotta mäkin kohta, niin sitten vaan sinne kuivaan huoneeseen kirkkomaahan ja siinä se siihen, mikä puu kaatuu, siihen se maatuu. Ja sitten 100 vuoden päästä ei kukaan muistele, ei hyvällä eikä pahalla. Mm. Niin voihan se maailman näinkin käsittää. Se on se toinen vaihtoehto. Mm. Sitten toinen vaihtoehto, että on Jumala ja on niin kuin taivas ja on lunastus. Ja sitten se peli pelataankin sen kautta. Niin. Ja me saamme luottaa siihen, että meidän ei tarvitse nähdä vaivaa siitä, että pääseekö Jouko taivaaseen tai Timo tai Leif tai sinä siellä. Jumala pistää kuule meidän kaikkien kretongit läpitte ja sieltä tulee oikeudenmukainen tuomio. Saattaa hyvinkin olla armahtava, sillä jos ei armahda, sinne kukaan pääse. Mm. Mutta missä menee raja, me emme sitä tiedä. Eli takaisin näihin ydinasioihin, perusasioihin. Vielä viimeiset minuutit meillä tässä aikaa, niin sanokaa joku, mitä haluatte sanoa sille porukalle, joka kuuntelee ja miettii, että mitä minun käy tässä, että mitä minun pitäisi asennoitua, onko toivoa? Lyhyesti, ihan vanhan uskontunnustuksen mukaan, minä uskon isään kaikkivaltiaaseen taivaan ja maan luojaan. Muistuttaisin kaikkivaltiaaseen. Mä haluaisin sanoa kaikille, että kiitos, että kutsuitte ja mä niin kun pidän hyvin tärkeänä, että kristityt pitää yhteyttä niin kun, riippumatta kirkkokunnasta. Että jaetun kristikunnan taakka on meidän yhteinen haava ja tällä tavalla me hoidamme sitä yhteistä haavaa Kristuksen mielen mukaisesti olemalla yhdessä, puhumalla yhdessä, rukoilemalla yhdessä. Kiitos Jouko Talonen. Kiitos Timo Soini tästä keskustelusta ja jäädään näiden ydinasioiden ääreen, että Jumala on kaikki valtias. Meillä ei, älä pelkää, se sanotaan aika usein siellä Raamatussa, jonkun mukaan jopa 600 kertaa, älä pelkää. Mennään rohkeasti tulevaisuuteen kristittynä.
Leif Nummela, Uudentien päätoimittaja. Samuli Virtanen on kansanlähetyksen hallintojohtaja. Ja Timo Soini, entinen ulkoministeri ja politiikan kestovaikuttaja ja ehkä edelleenkin. Kiva, kun olette päässeet tänne studioon. Kiitos. Kiitos. Meillä on tänään aiheena, tosiaan niin puhutaan itse ajattelijoista ja meillä on kansanlähetyksessä paljon podcasteja tuotettu ja itse ajattelijat on yksi podcasteista ja Samuli Virtanen, olet vetämässä tätä podcastia ja sulla on nämä vieraana nämä vakikasvot Leif ja Timo Soini ja mistä te olette päätynyt ylipäänsä tämmöiseen podcastiin ja mistä tämä ajatus on tullut? Siitä on runsas vuosi, joskus keväällä 2020, on, että miettii, että olisi kiva tehdä tällaista yhteiskunnallista ohjelmaa, joka on avoimesti kristillisestä arvokonservatiivisesta näkökulmasta, käsittelee ajankohtaisia aiheita ja sitten tunnen Timon hyvin, entinen esimieheni ja uskallan sanoa ystäväni vuosien takaa ja Leifiä en niin hyvin tuntenut ennen tätä ohjelmaa, mutta on monta niin lapsesta pitäen kuullut häntä ja tiesi niin molemmat kaverit, että heillä olisi valmiutta tällaiseen, että kumpikin seuraa tosi tarkasti aikaansa ja pystyy tavallaan ruotimaan ajatilmiöitä, pystyy löytämään sieltä sen olennaisen ja sitten mä ajattelin, että tämä voisi olla hyvä kombinaatio, että Timo ja Leif on hyvin erilaisia. Heillä on paljon yhteistä, mutta paljon erottavaa. Mutta sitten syntyi semmoinen hyvä kombo. Mä puhuin heille, että mitä jos kokeiltaisiin tällaista näin. Ja he miettivät, joo, kyllä se. Ja me aloitettiin se itse asiassa sillä tavalla, oli tarkoitus, että me tehdään muutama harjoitusohjelma. Pari jaksoa, sillä tavalla kokeisi, että katsotaan. Ja kaksi jaksoa tehtiin, niin kysyi molemmat sillä tavalla, että no milloin tämä tulee ulos. Ja me sitten, nämä oli ne harjoitukset, eikö se ollut, ei mitään harjoitella, että näin vaan, tästä se lähtee. Ja nyt on ensimmäinen kausi tehty, 12 jaksoa, ja palaute on ollut tosi hyvää ja rohkaisevaa, ja sinänsä on ollut ilo ja suuri kunnia olla mukana. Ja nyt meillä on semmoinen ajankohtaisohjelma, ja tavallaan sellaista sisältöä, mitä tarjota siitä kiinnostuneille. Joo. Mä tein tässä tämmöistä niin kuin tutkivaa journalismia myötäilevän tutkimuksen ja kyselin tämmöistä katsojilta ja kysyin niin yhdeltä henkilöltä sitten, että mitäs pidit tästä ohjelmasta, että oletko kattonut ja olen kattonut. Ja kyseessä oli siis ainoa henkilö, jota mä kysyin, niin oli Daniel, joka on Lefan poika ja hän kehui tätä ohjelmaa, jonka kuulemma kuunnellut sitä hiihtolenkeillä. Oletko sä seurannut, Sanna, tätä? Joo, mä oon muutaman jakson, en ole ihan jokaista jaksoa kuunnellut. Itse asiassa just ennen tätä mä mietin, että katoin sitä listaa läpi, että jos mä menisin tälle uutena poimimaan sieltä, niin oli aika synkeet, tai sanotaan, sä käytit semmoista sanaa kuin tummapahtoiset aiheet. Mä kyllä tykkään tummapahtoisesta kahvista, mutta Timo, kertoisit sä mistä, kuka nämä aiheet on teille, mistä ne on poimiutunut, vaan onko lähtenyt vaan ihan lennosta? No kyllä siinä varmaan niin kuin toi sun havaintos on oikea. Et ehkä jotenkin yhdisti se, että miksei näistä puhuta. Eikö näistä kukaan uskalla puhua? Uskaltaako kukaan enää sanoa mitään, olla mitään mieltä? Ja varmaan sen takia se tuli, että siellä on aika tiukkaa tavaraa taivaasta ja helvetistä ja kaikki nämä niin kuin synnistä ja kuolemasta, kun nehän on semmoisia vähän niin kuin hankalia asioita, että kun ihmisille, meille kaikille huomautetaan meidän omista synneistä tai siitä mahdollisuudesta, entäs jos taivas ja helvetti ihan oikeasti on olemassa ja miten sinne joutuu ja kuka sinne joutuu ja miten tästä selvitään, niin tämä on varmaan, tämä sun havainto on oikea ja sen takia sitä pitää jatkaa. Nämä on hyvät siellä olla tallessa, mutta tavallaan myöskin, kyllä me yritettiin niin kuin puhua siitä luottamuksesta, ilosta, turvasta, kaikesta tästä. Mutta jotenkin sitten tuli mieleen, että kun näistä ei oikein uskalleta. Tuntuu, että kristillinen yhteisökään ei uskalla puhua näistä. Niin me ajateltiin, että no me pojat uskalletaan.
Joo, se oli ennen toi itse asiassa. Me saatiin palautetta jonkun verran siitä, että sellaisia kommentteja, että ei tällaista puhetta kuule enää edes kirkossa. Mikä oli ehkä vähän hämmentävää, mutta että, ja jännä sinänsä, mutta että just näin niin kuin Timo sanoi, että tuntuu, että vastaavanlaista puhetta ei oikein kuule. Kyllä. Mä oon itsekin kyllä nyt kuunnellut niitä. Mä oon podcastin aika semmoinen suurkuluttaja. Mä kuuntelen paljon sekulaaria podcastia, enemmän tuota urheilumaailmasta. Se kiehtoo jotenkin, kun siinä on intohimo on paljon siinä jossain lajissa jääkiekossa jalkapallossa. Sitten on niin kuin hieno kuunnella, kun on itse jotenkin sitä pelannut joskus ja seurannut ja ollut niin kuin niissä mukana. Mutta niin, mä kuuntelin sitä varsinkin siinä ensimmäisessä, mä koukutuin heti tähän podcastiin teillä, että se ensimmäinen sananvapaus aihe, se oli niin kiehtova se, että kun te lähditte purkamaan ja Lefa hienosti sitä vielä tiivisti niitä kolme asiaa siitä sananvapaudesta, puhut vastuusta ja vapaudesta ja se niin kuin lähti siitä hienosti sitä niin kuin tuomaan. Mä ajattelin, että tämä on aivan raikasta, että niin kuin Timo sanoi, että ei näistä niin kuin välttämättä uskalleta ehkä puhua. Niin oletteko kokenut, että olette saanut siihen jotain vastakaikua, että onko tähän lähtenyt kukaan niin kuin mukaan, että onko se tuottanut mitään teidän mielestä semmoista, että puhuttaisiin enemmän? Kyllä aina löytyy niitä ihmisiä, jotka kiittää siitä, että joku sanoittaa sen, mitä he sydämessään ajattelevat. Mä muistan kerran kirkolliskokouksessa, kun oli ollut joku tiukka keskustelu, ja sitten mun luo tuli kaveri kahvilla, joka oli reilusti yli 2-metrinen, tosi pitkä kaveri, ja katsoi hiukan niin kuin alas päinkin, mutta ei niin kuin asenteena, vaan ihan fyysisesti. Hän sanoi mulle, että kuule, meitä on täällä paljon, jotka on samaa mieltä. Ja sitten hän vielä hiljensi ääntä ja sanoi, ei me uskalleta sanoa sitä. Ja mulle ei jäänyt niin kuin pysyvä niin kuin semmoinen kuva. Toi tulee mulle usein mieleen, kun mä itse olen haastettu niin kuin vaikenemaan. Et voi hyvänen aika, että sut on valittu ja sä oot kirkon turvallisten ovien sisäpuolella kirkolliskokouksessa. Ja sä et uskalla tuoda omaa näkemystäsi. Niin täytyy vaan todeta, että sä oot silloin väärässä paikassa. Sun pitää mennä jonnekin muualle töihin, missä saat olla hiljaa. Ei me ei voida olla pappeina, ei me voida olla poliitikkoina, ei me voida olla niin kuin julkisissa tehtävissä, ellei me olla valmiita sanomaan sitä, mitä me uskotaan ja mitä me ajatellaan. Tässä on tapahtunut joku ihan käsittämätön sortuminen tässä tämmöisten julkisten tehtävien vastuunkannossa. Että se kuuluu olla niin kuin, esimerkiksi nyt just pappina, niin sun pitää edustaa sitä sun ylintä työnantajas, Herra Kristusta. Ja sun pitää tehdä se niin, että sä voit kerran seistä hänen edessään vastaamassa siitä sun työteosta. Tämä oli itse asiassa yksi kans innoittaja tähän ohjelmaan, että kun mä olen Lefaa ja Timoa paljon kuunnellut, sillä istunut yleisössä, he on ollut Framilla. Kun he puhuu, niin tulee sellainen olo, että se miten noi puhuu, sanottaa sen, mitä mieltä he on, siinä ei mitään hävettävää. Ja se on, mä toivoisin, että se tulisi myös tässä itse ajattelijoiden kuuntelijoille, että he voi vapaasti olla samaa mieltä, voi olla eri mieltäkin, mutta jos he jakaa sen konservatiivisen kristillisen arvomaailman Timo ja Lefan kanssa, siinä ei mitään hävettävää. Ihan normaalia mielipiteitä, tavallisia fiksuja, niin hyvin perusteltuja, ja sitten ei tarvitse ollenkaan hävetä ja tavallaan just vaieta. Mä tähän lisäkysymyksenä vielä, kun mä oon seurannut kanssa Lefa ja Timo, ja mä voisin väittää, että olette aika paljon saanut runtua elämässänne siitä, mitä te olette sanonut. Niin mä aina välillä mietin, että mikä saa kaverit vetää kierrokset täysille vaihteen silmään, kytkin ylös ja ajaa niin sanotusti mutkasta ulos. Mistä löytyy se energia? Varmaan ensin on arvostelukyvyttömyys ja tällainen ominaisuus. Mutta kyllä mä oon nyt kirjoittanut elämäkertani, joka tulee ensi kuussa ulos, niin mä oon miettinyt, että miten niin kun melko ujosta turvallisen perheen ja rauhallisen lapsuuden siis ydinperheen puitteista tulee niin kuin populistinen räyhäjohtaja, siis niin kuin Euroopan tasolla. Ja mä jossain vaiheessa vaan niin kuin lakkasin pelkäämästä. Siinä se ydin oli, että
mä otin sen jotenkin tosissaan, että Herra pitää huolen. Ja kyllä se piti. Mä aika monen mutkan kautta ja välistä osu pää lattiaan, välistä kattoon, välistä ovenpieleen, kun mentiin niin, ettei jalat maata tavannut. Ja varmaan se tästä tulee. Ja nyt mulla on tää toinen vaihe nyt, kun mä oon 59 ja politiikka on, tai mä luulen, että se on takana, mutta ei koskaan tiedä. Mä olin yhdessä TV-ohjelmassa ja kysyttiin presidenttiehdokkuudesta. Ja mä kuulin vastaavan, että ei sitä koskaan tiedä, vaikka mä oon koko ajan ajatellut, että mä oon jättänyt kaiken. Nyt mä ajattelin, että kun mä oon nyt tässä vaiheessa, niin mitä mä haluaisin tehdä, niin rohkaista, että olkaa omaa mieltä. Että se on se tärkein asia. Ja mä luulen, että meissä semmoista nujerruksen henkeä on monin paikoin yhteiskunnassa. Ja mä luulen, että miksi musta tuli tällainen, niin mua ei nujerrettu lapsuuden kodissa. Mä en tajunnut sitä silloin, mutta mä tajusin sen jälkeenpäin ja mä oon tajunnut sen jälkeen, kun mä lähdin maailmaan ja oon kuunnellut ystäviä ja muita ihmisiä. Mä sain tulla semmoiseksi, kun mä olin ja sen takia niin jotenkin nyt se ajatus olisi, että tätä rohkaisisi kaikille ihmisille kaikissa elämänvaiheissa. Jos et saa ollut suupaltti 20, sä voit olla 40. Tai vielä sä ehdit kaasuttaa 80 takakaarteesta loppusuoralle ihan komeasti ole omaa mieltä. Niin jotenkin tämä aukesi mulle vasta jälkeenpäin, että et ole omaa mieltä, koska luoja teki susta just tommosen. Ja sä oot vain se. Jotenkin kuulostaa hyvin yksinkertaiselta, mutta se on mullakin ottanut tavallaan koko elämän. Kyllä mäkin kun alahuuli jännitti kun jotain, ja hävetti, kun jotain opettaja luki mun ainetta joskus lukion tokalla. Niin sit mä arvasin, että ne nyt tarvaa, että se on mun aine. Ja sit mä olin siellä vähän, mä olin kirjoittanut jotain tosi filosofista tai jotain muuta. Mä sain ekan pusuni penkkariauton lavalla, ajatelkaa. Penkkariauton lavalla ja sen takia, että mä pääsin pakoon. Ja nyt puhutaan, että lapsilla pitää olla seksuaalisia kokemuksia 14. Mä pelasin vaan futista ja seurasin raveja ja mä en kiinnostanut. Tämmönen tuli. Joo, Samuli, mä haluaisin tietää, kun sä oot tuossa kahden varmaankin puhelijan miehen välissä ja Leifi puhuu tässä tästä niin kuin työnantajasta, niin mä jotenkin vetäisin sen ihan tavalliseen ihmiseen, niin kuin säkin vedit, Timo, tässä, että painetaan, onko tavalliset ihmiset ruvennut nössöiksi ja antaa niinku sen tilan niille, jotka sitten ottaa sitä rohkeutta? Vai mistä se löytyisi tavalliselle ihmiselle se rohkeus olla painamatta varjoon niitä asioita, mitkä voi olla vaikeita ja ottaa selvää ja löytää se mielipide? Se on hirmu vaikea olla yksinään siinä kaiken paineen. Me huomataan, että se paine niin kuin yhteiskunnassa käy koko ajan raskaammaksi. Ja sen takia tässä veljet oli tuossa edellisessä ohjelmassa, täällä kansanlähetyspäivillä puhui siitä, kuinka tärkeä on se niin kuin seurakunta, kristittyjen yhteys. Niin kyllä sitten tässä, jos ajattelee tällaista yhteiskunnallista keskustelua, niin tavallaan löytää niitä samalla tavalla ajattelua. Se on paljon helpompi olla niin kuin työpaikalla tai harrastuksissa, jos siellä on edes yksi, joka ajattelee samalla tavalla. Ja se, että me löydetään ihmisiä, jotka uskaltaa nostaa käden pystyyn ja sanoa, että hei, mä oon tätä mieltä. Niin monesti siinä käy näin, niin kuin Leffakin tuossa sanoi, että sieltä tulee niitä muita, jotka sanoo, että hei, mäkin muuten olen. Mä oon samaa mieltä, mutta me ei oikein uskalla tästä sanoa. Niin siinä se tulee sitten taas se rohkaisu, mihinkä Timo viittaa. Sitten vaan sanoa, että no ei, että mä oon tässä sun kanssa. Sä, Leffa, sanoit tuossa, että vähän niin kuin viittasi, että niin kuin pastorillakin on se vastuu, että hän joutuu vastaamaan siitä tekemisestään. Niin, mutta miten sä siihen niin kuin ajattelet, että kun monesti sanotaan, että vähän niin kuin, että suutari pysyköön lestissään tai tämän tapaisia sanontoja, että kun sä oot niin kuin hengellisellä puolella ja otat kantaa voimakkaasti tämmöiseen ikään kuin poliittiseen aiheeseen, aborttiin tai sananvapauteen, ja vastaavasti Timolla niin kuin, hän ottaa niin kuin poliitikkona ja siltä taustalta kantaa uskonnollisiin asioihin, niin mitä sä koet, että mitä esimerkiksi sä haluaisit sanoa niille ihmisille, jotka ehkä kokee niin, että heidän pitäisi pysyä siinä omassa ruudussaan, eikä ehkä välttämättä sen takia halua lähteä sinne toiseen leiriin puhumaan? Joo, toi on hyvä kysymys. Timo hienosti sanotti sinne oikeastaan äsken tuolla
edellisessä ohjelmassa, että emme voida halkaista itseämme. Totta. Siis jos mä ymmärrän, että elämä on pyhää, sikiämisestä saakka, riippumatta siitä, onko mä poliitikko, pappi vai diplomi-insinööri, ihan sama. Niin jos mä ymmärrän, että elämä on pyhää, niin mun on pakko niin kun seurata sitä vakaumustani siinä. Jos mä en ymmärrä sitä, niin sitten mä haluan kuulla sulta, että mistä se kohtaa se, siitä tulee ihminen siitä hedelmöittyneestä munasolusta, kun se jossain vaiheessa, eihän se voi olla se, kun se tulee ulkopuolelle esimerkiksi kohdun, kun eihän se meidän maantieteellinen sijainti voi meistä ihmisiä tehdä. Niin, niin jos sulla on tämmöinen vakaumus, joka on perusteltu, niin se kulkee sun mukana. Eihän se niin kuin, kun mä menen jonnekin, niin mä laitan sen vakaumuksen niin kuin syrjään. Ja sitten mä otan sen takaisin, kun mä tuun sieltä pois. Vaan mulla on se vakaumus mukana. Eihän me tarkoiteta nyt Timon kanssa sitä, eikä kukaan muukaan, Samuli, eikä kukaan, että pitäisi koko ajan joka paikassa olla niin kuin sitä julistamassa. Ei me sitä tarkoita, mutta sitä me tarkoitetaan kyllä, että sä kannat mukana, jos se vakaumus on aito, niin sä kannat sen mukana syötä päivää. Se on osa, niin kuin nykyään muodikkaasti sanotaan, että se on niin kuin se, mitä mä olen. Niin kristitty on se, mitä mä olen. Ei se ole joku, jonka mä puen ylleni sunnuntaina johonkin, vaan se on joku, mikä mä olen. Ja sen takia niin se tulee siitä esille, mitä mä sanon. Ja tästä, niin kuin, mä haluan liittyä tuohonkin vielä, kun oli hyvä toi, että kuinka ujosta ja näin edelleen voi tulla, niin oma ensimmäinen esiintyminen koskaan, mitä mä ikinä muistan mistä, on semmoinen tilanne, että mä pidin jonkun 3 minuutin jutun luokan edessä lukion ensimmäisillä. Ja sitten kun mä lähden sieltä istumaan siihen aikaiseen pulpettin penkkiin, niin koko luokka räjähtää nauramaan. Ja mä olen ihan hämilläni, että mitä ihmettä, mä käännyn ympäri, niin siellä on semmoinen jalkapallon suurempi märkä läiskä siinä vanhassa vihreässä taulussa, kun mä jännitin niin äärettömästi, että mä hikoitin siinä. Tämmöinen oli niin kuin lähtökohta, niin se on ihan kokonaan 100% Jumalan armoa, että me olemme mukana edelleen ja pidämme näitä asioita esillä. Nythän puhutaan paljon tarkoituksesta, siis ihan kaikilla ei tarvitse olla minkään uskontokunnan edustaja tai vakaumuksellinenkaan mitenkään, mutta puhutaan paljon siitä, on tutkittukin jopa paljon tarkoitusta sitä, että ihminen on onnellisimmillaan silloin, kun hän tietää, mikä hänen tarkoituksensa on. Miten Timo, sä näkisit, mistä sä oot löytänyt tarkoituksen ja onko se tarkoitus sama alusta loppuun? Kyllä se varmaan niin kuin lapsuudesta yllättävän paljon se lähtee sieltä. Ja kun mäkin ajattelen nyt, mitä kaikkea on tullut tehtyä, niin mua kiinnosti niin kuin nuorena suurin piirtein politiikka, jalkapallo, ravit ja kristinusko. Ja en mä ole hirveästi kehittynyt, mua kiinnostaa edelleen politiikka, jalkapallo, ravit ja kristinusko. Ja tavallaan siis se tarkoitus tulee elämästä ja ilo myöskin. Ja totta kai on meillä kaikilla ollut vaikeita tilanteita, suuria pettymyksiä. Mutta sitten jossain kulkee se niin kuin varjelus, iso käsi kaiken yllä. Ja kun sen tajuaa, niin se tavallaan on se iso asia. Ja kyllä matkakumppanit, ihmiset tekee tästä elämästä merkityksellistä. Vaikka olisit mimmonen, niin yksin on aika laajaa. Samuli, mä tässä halusin vielä sen verran tuoda vähän, sulla on toi hieno 3 leijonaa paita, ja sä oot niinku päivän teema. Illalla on peli. Joo, ja mä oon käsittänyt, että sullakin on niinku aika laaja tää niinku kokemus jo erilaisista paikoista. Sä oot asunut Englannissa, eikö niin? Joo. Ja sä selvästi niinku huomaa siinä, kun seuraa teidän podcastia, että teillä on tosi hyvä se trio ja sillä tavalla, että teillä on niinku vähän myös tämmöistä nuorta elämänkatsomusta ja kokemusta mukana. Ja mä tiedän, miten sä koet itse, että kuinka hyvin sä pystyt niin kun haastamaan näitä veljiä puhumaan, joilla on kuitenkin pidempi niin kun kilometrimatka mittarissa. Niin. Joo, ja kyllähän se huomaa, että mä oon tämmöinen niin korvan taustat on märät itsellään vielä. Ja ainakin toinen korva. Ääni on hento ja muuta, mutta että kyllä se sitten niin semmoiset tietynlaiset asiat ei muutu. Ja,
Ja se, että nyt kun meillä toivottavasti itseajattelijoiden toinen kausi käynnistyy tuossa syyskuussa, niin silloin meillä on laajempi kattaus vieraita. Ja silloin me tavallaan saadaan, nämä niin kuin Timo ja Leffa tulee todella haastetukset, kun rajataan studion ihmisiä, jotka on ihan eri mieltä. Ja siellä on tulossa sellaisia nuoria, kiihkeitä väittelijöitä näiden kanssa. Niin mä uskon, että toi toinen kausi tuo entisestään niin kuin lisää väriä ja semmoista vähän jännitteisyyttä. Mutta että samalla se niin kuin tuo sen, että jos me ajatellaan meidän potentiaalisia kuulijoita, niin he varmaan käy sellaisia samanlaisia keskusteluja siellä omassa arjessa, työpaikan, harrastuksissa. Että kun joku tulee ja haastaa sen kristillisen maailmankatsomuksen, miten Timo ja Leffa siitä selviää, se me kuullaan syksyllä. Teillä oli viimeisen, mä tuossa puhun niistä tummapaahteisista aiheista, mutta teillä oli viimeisenä aiheena, yrititte varmaan vähän kuitata niitä yhtä toista edellistä, niin oli aiheena kuitenkin ilo. Se, Timo, mainitsit ainakin siinä, että sä odotat pääseväs mökille. Pääsitkö mökille? Olen päässyt ja pääsen täältä, että mulla on vaimo ja meidän 5-kuukautinen koiranpentu. Ja tästä Ryttylästä rämäytetään Sastamalaan, missä on Sastamalan vanha kirkko, meiltä 2 kilometriä, Pyhä Olavin kirkko on 5 kilometriä. Sinne mennään päähän pystyyn Rautaveteen vielä tänään. No niin. Ja varmaan ilon aihe on myöskin se tuleva kirja. Totta kai. Kyllä. Onko tarkempaa julkaisupäivää? 26.8. vaikka enpä nyt mainosta, mutta on se älyttömän hyvä. Siitä huolimatta, että kirjoitin sen itse. Joo. Siis ajattelin itse. Itse ajattelin. Miten se nyt meidän podcast? Mites Leippi, mikä sun ilon aiheet? Varmaan loma odottaa tässä. Joo, se on. Siis ilon aiheita on paljon ja niitä on pienistä. Suurimpaa. Yksi, mistä mä oon viime aikoina ilonnut ja joka liittyy tähän meidän juttuaiheisiin tässä, on se, että on myös tulossa semmoinen nuori sukupolvi, joka samalla tavalla kuin uskallan sanoa, että Timo ja minä inhotaan totalitarismia ja semmoista, että joku määrittelee ulkopuolelta sulle, että millainen sä olet ja sanoo sulle, mitä sun pitää ajatella ja sanoa ja näin koko ajan niin kuin tällä tavalla, mä oon viime aikoina tavannut muutamia tämän nuoremman sukupolven edustajia ja melkein tulee tippa silmään, kun ajattelee, että miten hienoa, että tämä ei lopu tämä joukko ihmisiä, jotka uskoo Herraan Kristukseen ja pitää sitä esillä ja vie sitä eteenpäin, niin vaikka niistä tulisi pieni joukko, niin ne on olemassa. Ja ne pitää niin sanotusti lippua korkealla. Tästä mä oon ilonut ihan valtavasti, että se tummapaahtoisuushan tulee siitä tietysti, kun ympäröivä yhteiskunta on tämmöinen grilli nykyään kristityllä. Mä oon itse huomannut semmoisen, meillä on kans kato pieni koiranpentu, se on kääpiö, villakoira. Ja se yhtenä päivänä niin tuli vähän semmoinen, tämä on huono aasisilta, mutta kattelin sitä siinä, kun se katsoi sulosilla silmillä mua silmiin ja hänellä on vahva tämä puruvietti nyt tietenkin, että kaikkea pitää kaluta. Kyllä. Niin hän katsoi mua pitkään silmiin ja sitten hän klopsautti niin kuin leukoja, että täältä pesee niin kuin siinä yhtäkkiä. Niin välillä tätä maailmaa kun katsoo, niin tässä on tosi paljon semmoisia kauniita ajatuksia ja hienoja ideoita, ihmiset puhuu niitä, mutta sitten niissä on kuitenkin se toinen, että kun sä katsot sitä, että onpa hieno, niin siellä on kuitenkin aina vähän semmoinen pelottava klopsaus tulee. Ja mä vaan mietin sitä, että mitä te koette, niin kun nuorisolla on eri maailma ja sitten niin meillä on vähän niin kuin sitten me, jotka ollaan ikääntyneempiä ja vielä enemmän kilometrejä takana, jos on, niin välillä tuntuu, että siinä on hirveä kuilu. Niin miten sitä, niin kuin, sitä kuilua voitaisiin kaventaa tai millä tavalla me saataisiin samanlainen diskurssi, että mikä teillä on siihen kokemus? Mä luulen, että siinä on se tavallaan se kieli. Meidän täytyy niin kuin löytää se kieli tai heidän täytyy löytää kieli ymmärtää meitä. Ja tässä on se yksi olennainen kysymys. Se pätee mun mielestä niin kristinuskoon kuin politiikkaankin. Kun vaalit kun aina käydään, niin moni ajattelee, että ne, jotka sai enemmän ääniä, että ne on jotenkin enemmän oikeassa. Niinhän asia ei ole, vaan siellä mitataan voimasuhteet. Ja tämä on sellainen asia, mikä tavallaan pitää ymmärtää myös kristittyjen.
Niin jos ajatellaan, että sulla on suolainen, niin me ollaan niin kuin hallumijuusto, siis se on tosi suolainen, mutta se on tosi hyvä. Niin tämä meidän podcasti on sellainen. Niin voi olla, että jollain muulla podcastilla on vielä enemmän kuulijoita, mutta ei se niin hyvää ole. Ja tässä se että se laatu ja määrä, ja kyllä joku, mä oon ajatellut sitten haastan, että tules tukkimaan Soinin ja Lefan käkätin. Mikä haaste? Nuori räppäri tai joku anarkisti mimmi, niin tuu iskee meille jauhot suuhun, jos luulet pystyvässä. Mä voin sanoa, että pysty. Meille oli tullut yleisöltä itse asiassa kysymys juurikin tuonne, tai ehkä ei ollut ihan kysymyksen asettelu, mutta juurikin tästä teemasta, että yritetäänkö laittaa, että maailma ikään kuin laittaa hyvin kapeeseen boksiin. Vähän liittyy tähän. Että hän oli esimerkiksi yrittänyt jakaa tätä meidän striimiä Facebookissa, oli saanut sieltä ilmoituksen ja rajoituksen, että et saa tänä päivänä yrittää enää linkkien jakamista, että tämä ei sovellu nyt jaettavaksi. En tiedä, mikä se varsinainen, siellä joku robotti laski jotain todennäköisyyksiä, että miksi tätä ei saisi jakaa, mutta tämä oli aika mielenkiintoinen ilmiö. Tätähän tapahtuu paljon, että sulla on väärä mielipide ja sitten sut jostain iskee joku rajoitin päälle, että nyt pidä se mielipiteesi ja me estetään sun niin kuin somekanavien käyttö tai blokataan tai laitetaan, niin kuin korona-aikana sinne on tullut näitä koronavirustiedotteita, että me oikeaa tietoa hakeen täältä, että Tämä on äärettömän tärkeä, mistä nyt puhut. Ja siis mä muistan niin kuin omasta kouluajaltani niin sitä, että silloin oli vielä se aika, että joku saattoi pitää vaikka aamuavauksen siitä, että Jeesus on tulossa takaisin. Oletko valmis? Ja mun kavereina oli niin kuin piinkovia, niin piinkova kuin 15-16-vuotias voi olla, marksilaisia. Ja muilla lailla ateisteja, ihan pesun kestäviä ateisteja. Me väiteltiin niistä asioista, mitä sanottiin. Me keskusteltiin pitkään, mutta ikinä kukaan ei siitä porukasta, niin ei olisi tullut mieleenkään, että mä suljen sun suusi. Sä et saa sanoa, sä et saa puhua, sä et saa olla olemassa. Tämä on niin tympeä ajatus ja niin vastenmielinen ajatus, että mun mielestä meidän pitää taistella sitä vastaan kaikin mahdollisin keinoin. Lopulta ihan miten vaan, että me emme salli meidän yhteiskunnan kehittyä sellaiseksi, jossa suljetaan suita, eikä voida etsiä vapaasti totuutta ja väitellä siitä ja keskustella. Ja sen takia me ollaan suorastaan niin kuin ristiretkellä tämmöistä niin kuin suun sulkemista vastaan ja tämmöistä kanselointia pois pyyhkimistä niin kuin vastaan. Että me toivotaan, että ihmiset saa olla olemassa ja jos niiltä puuttuu leipä ja yösiä, niin me voidaan auttaa, mutta ja ne saa olla mitä mieltä ikinä ne niin kuin haluaa. Me nähdään sitten kerran iankaikkisuudessa lopulta, kuka oli oikeassa. Kyllä. Meillä alkaa ohjelma-aika nyt vähän loppumaan ja ollaan erittäin kiitollisia siitä, että olette ollut paikalla, Lefa, Samuli ja Timo, ja erittäin hienoa sisältöäkin tähän. Se olisi riittänyt juttua vaikka kuinka pitkään. Mutta sä oot hyvin tietoinen, että mistä näitä voi seurata, näitä podcasteja. Joo, eli nyt jos haluatte käydä kuuntelemaan itseajattelijoita, niin 12 jaksoa löytyy yleisimmiltä podcast-alustoilta, Spotifysta, Apple Podcasteista. Helpoin tapa löytää on mennä osoitteeseen avaimia.net, eli siellä on meidän kaikki podcastit, kansituksen podcastit lueteltuna. Ja semmoinen iloinen uutinen kaikille on myös se, että viime viikosta lähtien teidän jaksoja on nähty Radio Patmoksella uusintana. Ja se kellonaika radion kuuntelijoille on torstaisin kello 19 ja uusinta sunnuntaisin kello 16. Eli pääsee vielä viikolle 33, eli tästä niin viitisen viikkoa, joka viikko tulee teiltä jakso ulos. Joo. Ja nyt seuraavaksi on ohjelmassa lounastauko, ja meillä on kansanlähetyspäivien aikana erittäin paljon tulossa sisältöä, niin käyttäkää se lounastauko hyvin, että jaksatte, tankatkaa energiaa. Ja meillä seuraava ohjelma on sitten studio, joka jatkaa sitten lounastauon jälkeen kello 12.45.